No niin, tervetuloa. Pari tuntia myöhemmin sitten tultiinkin tähän lähetyksen pariin, mutta meillä nyt on tämä päivän ensimmäinen ottelu täällä striimissä, eli Papparefut vastaan toinen kotimainen. Seurannani täällä löytyy minä, Elintarhuri, sekä... Seurannani. Mitä? Niin kuin mä sanoin, oho. Löytyy Elintarhuri, hetkinen. Seurananne, joo. Juu. No niin, no mut kuka sä oot? Joo, mä nyt vähän puhuin väliin, mutta tosiaan Pepsodit täällä Elintarhurin kanssa kästäämässä tänään tätä peliä, että toi... Tänään sitten katsotaan tuota D-lohkoa meillä päin, että toi samaan aikaan OAG striimaa tuota Tsempin peliä siellä B-lohkoa täällä D-lohkoa. Ja Papparefut vastaa toinen kotimainen, että tilanne on lohkossa sellainen, että toinen kotimainen on tällä hetkellä lohko ykkönen 5 pisteellä. Ja Papparefut on tällä hetkellä 1 pisteellä. On ollut TRM:ssä tasapeli, mutta on näille kahdelle muulle tai on hävinnyt Kaba eSportsille, jolla on ollut ihan suhteellisen hyvät näytöt tähän asti. Ja sitten on hävinnyt Kaatissakille. Niin tämä toinen kotimainen on viimeinen ykköskorin joukkue, mitä Papparefuille tulee enää tässä lohkossa vastaan. Ja heillä alkaa olla vähän tiukat paikat, koska jos tästä ei pistetä paljon satelle, niin voi olla, että tuo jatkopaikka menee aika vaikeaksi. Tai sitten täytyy olla paljon luottoa Sovel Logic Gamingiin. Näinpä. Kyllä. Se on tiukka paikka, mutta kun mä oon itse katsonut näiden joukkueiden pelihistoriaa tosta, niin on näyttänyt aika mielenkiintoiselta, että miten niinku kuinka pitkiä pelejä Papparefut onkaan pelannut kaiken kaikkiaan. Ja sitten, että justiinsa, että siellä on pelattu niitä yläkorin joukkueita vastaan jo alkuun, niin en tiedä. Sieltä on varmaan ainakin päälle puolen tunnin peliä odotettavista, mutta pitäisi vähän saada parannusta siihen, että miten noita torneja ja objektiveja tulee katsoa niin kuin heidän haltuunsa. Kyllä. Tosiaan se, että minkä takia Papparefuilla tässä suhteellisen tiukat paikat on tosiaan se, että koska heillä ei ole vielä väliviikkoa ollut ja he on hävinnyt 2 peliä ja 1 tasapeli alla, niin jos tästä pelistä ei tule pisteen pistettä, niin heidän jatkomahdollisuutensa alkaa olla aika heikoilla, koska Kaba eSports on heidät voittanut viime viikolla ja istuu 4 pisteessä ja tällä hetkellä lohkossa on sellainen tilanne, että siellä on 3 joukkuetta 4 pisteellä, 1 5 pisteellä, Papparefut 1 pisteellä. Se päivittynyt vielä toi eilinen... Joo, eli SLGllä on 3 peliä kuitenkin takana. Joo, siellä ei vielä päivittynyt se tilanne, että kuitenkin voi olla hyvin haastavaa, jos on niin kuin todennäköisesti 6 pisteellä tai enemmän pitää olla, että pääsee jatkoon tästä lohkosta, niin hyvin vaikea tie on edessä, jos niin kuin tästä pelistä ei saa pisteen pistettä, koska sitten heidän teoreettinen maksiminsa jää 5. Ja sillä voi olla vaikea päästä jatkoon sitten, mutta... Se tietenkin riippuu myös siitä, mitä tuolla lohkossa muuten tapahtuu, että koska eilen Shovel Logic Gaming otti 2 pistettä ripistä, niin heillä on myös vielä teoreettiset mahdollisuudet päästä mukaan näihin karkeloihin, mutta se voi olla melko haastavaa, että siihen tietenkin vaikuttaa se, että miten Shovel Logic Gaming pelaa TRM:ää ja Kabaa vastaan ja Papparefuja vastaan, heillä on itselläkin vaikutusta, mutta ei ainakaan pysty molemmat pääsemään jatkoon, että tällä hetkellä. Mutta Sovel Logic Gamingillekin kanssa käytännössä sama tilanne tässä, että siellä on se yksi vielä yläkorin joukku, että vastaa pelattava ottelu, mutta 2 on jo takana, mistä sitten tuli se 0-2 takkiin, että siellä ehkä teoreettisesti paremmat asetelmat, mitä TRM ei tee Papparefuilla tällä hetkellä, mutta bänni face on jo aloitettu aika tiukkaa tahtia. Joo, on kyllä nopeita bännejä. Papparefut otti Senna ja Dariuksen pois ja toinen kotimainen vastasi viekolla Senillä. 3. bänni Papparefulta Hekarim ja siihen vastataan Udurilla, että Powerpick ja Junglesta ainakin otettu nyt pois saman tien alkuun. Muuten näyttäisi olevan niin kuin viekosta, ei pysty oikein sanoa, että onko se toppi midi vai jungle vai henkilöbänni. Todennäköisesti vähän kaikkia. Seni luultavasti on toplanebänni ihan suoraan ja se tuli ton Darius-bännin jälkeen, joten siellä on niin kuin vähän laitettu toplanefokusta bänneihin sitten. Joo. Nämä on aika nähtyjä, mitä toinen kotimainen antoi Papparefuja vastaan nämä bännit, niin
justiinsa papparefuille heitetty pitkälti tuota Viego Shenia ja Udur Bänniä sieltä, ainakin first faceissa. Sieltä Seraphine first pick, että meillähän niin kuin statsikki kertoo, että Seraphine on bännätty 44 kertaa niin kuin datalehden mukaan, että niin toi, kun ei ole bännätty, niin pikistä löytyy, että big bänni on kuitenkin 80 pinnan luokkaa ja nyt taas sitten kasvaa niin toi entisestään. Renektoni pika toplanelle kuitenkin sitten, kun Darius oli bännätty, että Renektonikin suhteellisen yleinen pikki ollut, että ei niin kuin, ja myös metapikki, että ei sinällään mitään poikkeuksellista. Porkoira on päässyt tota kertaalle aikaisemmin, tota Seraphine ei päässyt pelaamaan Kaba Esportsia vastaan midissä, mutta ei ole silloin taittunut toi ottelu voittoon kuitenkaan. Ja sitten Kaisa siihen kaveriksi toiselle kotimaiselle Renektonin jälkeen, että siellä lähdetään heti hakemaan näitä ihan suhteellisen metapikeillä mennään ainakin toistaiseksi vielä, ei ole vielä silleen niin kuin erityisiä vantrikkejä näkynyt. Maokaita hoverataan, se saattaisi olla toplanerin ainakin, kun nykyään ei enää maokaisuppanut Joo, näytä niin paljon. ei enää pahemmin. Mana-kostit on sitä luokkaa, että... Joo, ja se kuitenkin on ihan hyvä toplanerikin, ja varsinkin johonkin Renektonin kaltaisen tsemppiin kyllä pitäisi pärjää aika hyvin lanella, että niin kuin ei pitäisi olla mitenkään niin kuin riskialtis lane maokaille. Tristana pikatto kolmanneksi ei pystytä kuitenkaan sanoa vielä tässä kohtaa, että meneekö Joo. niin vai botti niin ylös. Kyllä, se Seraphine ja Tristana on tolleen flexattavissa keskenään mun mielestä vielä sitten kanssa. Joo. Ja se Seraphine voi pelata support ADC kuin midrollissa. Joo. Että Seraphine on tässä kolmellainen flexi ja Tristana on kahdellainen flexi. Maakain periaatteessa voi olla, kun voi ajatella kahdella nepleksinä, mutta kyllä se on todennäköisesti jo toppi. Leona pikattu kuitenkin supportiksi, että nyt sitten lähdetään selvittelemään, että mitä halutaanko pelata Seraphine ja Leona Kaisa. Kumpainakaan. ADC:nä tai supportina. Joo, se voi olla vähän piukka paikka kyllä. Siellä Skarner otettiin bänninä pois. Ettei papparefut sitä pelaisi. Onko tää näkynyt aikaisemminkin? Mun mielestä ei oo kyllä tullut pahemmin tota Skarner-bänniä heitä kohtaan. Mutta siellä voi olla jotain viimeistä match-historiaa sitten, että ei kun itse asiassa onhan sieltä Kydy kyllä pelannut sitä Skarneria, niin se ei ole vaan bänni-osastolla päässyt, mutta... Joo. Lisää junglebännejä kuitenkin tulee, kun Lilia ja Dr. Mundo kanssa otettiin pois, että sinällään ihan loogista. Itse on vähän yllättynyt siitä, että kuinka vähän niin kuin on midlanibännejä tässä näkynyt, kuitenkaan midlanereita ei ole kummalta kappalata vielä lukkoon lyöty, mutta junglerit toki vaikuttaa peliin siinä alkupelissä merkittävästi enemmän kuin midlanerit ja niin ei sinällään yllätä. Nyt sieltä kuitenkin Jone tulee bänninä. Että ei toinen kotimainen sitä saa. Joo, no saa nähdä, että toinen kotimainen on sitten kyllä täältä midlaneiltä löytyy semmoinen Yasuo-meini, että riittääkö se toinen veljes sitten, että kun se läpi pääsee, että uskaltaako sitä mennä pelaille. Ja se on aika hyvä mun mielestä tuohon Seraphineen kyllä sinänsä, että sen ultin pääsee sitten parhaillaan torjuu aika pitkälti. Joo, nyt siellä hoverataan Jarvania. Ja... Se on ainakin tuohon Leonaa ihan vahva, mutta Elise pikataan sitä kuitenkin. Tämä todennäköisesti ei ole supportti, vaikka Hera of Ferelden sitä pelaskin supporttina, mutta kuitenkin Joo. suhteellisen meta-jungleri taas. Eliseen ei koskettu taas tarpeeksi pitkään aikaan, niin siitä on taas tullut STR-pikki ja siihen Jarvan vastauksena sitten. Nyt sitten jungleista ei ollut flex-pikkiä vielä, mutta nyt kun Jax... Tämä menee lisää, ilmeisesti. Niin se alkaa haisee aika voimakkaasti maokaisupportilta sitten kuitenkin. Kyllä. Sitä tässä ei vasta pysty vai, vielä sanoa, vai onko se Seraphine kärry vai Tristana kärry botlanella. Koska itse en jaksa uskoa siihen, että Jarvan supporttia pelattaisi enää. Zed midi. Taitaa olla suhteellisen ok sekä Tristana että Seraphine midiin, mutta tietenkin AD midlaneri on nyt tehty mahdolliseksi, kun AP jungleri ja Kaisakin tekee aika paljon magic damagea.
Näin. On sitten damaketkin tasapainossa. Kyllä. Itselle vähän heittää kysymysmerkkejä toi papparehut silleen niinku, että mä en ihan suoraan osaa sanoa, että missä... Meneekö noilla näet niin justiinsa, kun sä oinastelit, mutta toinen kotimainen on sitten vähän suoraviivaisempi ja Scrubi on just pelannut tätä Elisää tuolla junglapuolella ja ei siinä oikein mitään muuta vaihtoehtoja löydy. Joo, toista kotimaiselta on aika samaa mitä on nähty ennenkin, että Kaisa Leona ja Renekton Toppia nähtiin ja TRMääkin vastaan, että silloin ekassa pelissä Leona on ollut bänneissä ja siellä ei ole sitten lähdetty pelaamaan Leona Kaisaa, että silloin siellä on pelattu Ashe Relliä, mutta tokassa pelissä TRMää vastaan, niin he voittivat peli, jossa heillä oli Renekton Toppia ja Kaisa Leona botti. Siinä pelissä heillä oli myös Jarvan jungle ja Orianna, niin toi midi, mutta nyt ei sellaisia sitten ole mukana. Ei ole pallon kuljetusta tällä kertaa tarjolla. Joo. Mutta se nähdään sitten kyllä kohta, että Tää oli muuten mielenkiintoinen, nyt kun huomasi, kun katsellaan näitä pelaajia, niin siellä on muuten Keireeni tällä kertaa, eikä Kydy. Eli oletettavasti Keireeni nytten junglapuolella tulee häärimään. Vaikka ainakin Jarvan pikistä päätellä. Koska jos varikolle on laitettu jaksi, niin kyllä se sitten niinku ainakin epäilee voimakkaasti, että Jarvan toppi ja jaksi jungle, koska se toisinpäin vaan menee niin paljon sulavammin. Niinpä. Nyt sitten olettaisin, että koska Niiksille on pikattu Tristana, niin mä olettaisin, että Varokoiralle toi Seraphine menee niin kuin meneekin. Ja Lil Black Hammerille tosta toi Maokai. Se tarkoittaisi silloin kyllä sitä, että sit se olisi Maokai support. Koska Black Hammeri on supporttia pelannut tuo papparifujen puolella. Kyllä. Kyllähän tossa vielä mahdollisuudet on näitä vielä meitäkin jullailla ja vaihella näitä keskenään. Aikaa tietenkin, että ei se ole mitenkään poikkeuksista. Kyllähän meilläkin Clashissa ollaan aina tehty sellaista, että pistää vähän rooleja vähän vaihtumaan tuossa viimeisillä sekunneilla, jos vaan siihen tilaisuus löytyy ihan vaan koska voit. Että vähän bambuslaa vastustia, kun se on aina jos se on mahdollista, niin se pitää tehdä. Ei siitä mihinkään pääse. No, Clashista puheen ollen. Kävitkös Pepso eilen koettamassa onneasi? Kyllä me käytiin, me vaan hävittiin toka peli, niin tuli 2-1 sitten kyllä, mutta kolmas sija ja ei merkittäviä skinejä tai mitään sellaisia. Ai ainoastaan ai. Sitten vaan Clash-tiketti, että parempi onni tänään sitten. Sinänsä pelastettu, mitä niin kuin Juisekin tuolta sanoi. Juise voisi siellä chatissa kommentoida tätä TRM:n Clash-kuviota. Että... Eilen oli suhteellisen hype, kun IGZ-yövuoro yhdistetty voima oli menossa TRM:ää vastaan, mutta sitten ei kuitenkaan se ei ikinä tapahtunutkaan. Vaikka oi. Se on saatu hyvää off-topic-kontenttia, niin ei kuitenkaan saatu sitten. No ei mitään. Aina on seuraava klassi. Tänään otetaan varmaan useamman joukkueen kesken, että katsotaan, että ketä päätyykään samoihin lohkoihin. Mäpä käyn laittamassa noin kahvit keittymään tässä. Niin... Mä voin analysoida tätä tilannetta täällä sitten vielä hetken. Koska nyt sitten siellä on Maokai Tristana näyttäisi olevan botissa vastassa, niin en ole botlane asiantuntija, joten en pysty sanomaan, että kumpi voittaa level 2 allinissa, että kumman se kannattaa koittaa rushata, mutta päätelen siitä, kuinka niin kuin Kaisa tarvii aika paljon itemöitä, ja Tristan on aika räjähtävä level 2, niin mä olettaisin, että jos Maokai Tristan level 2 ensin saa, niin saattaa sitä naamalle kyllä tulla, kun Maokai pystyy tuplavella forceemaan engagein, jos pääsee rangelle, ja midissä Seraphine vastaa Z-matchappi. Siellä on niinku Zedi pystyy laneemaan kyllä aika hyvin niinku enchantereihin aika usein niinku kaikennäköisiä lulumideja ja tämmösiä ollut, mutta niitä on aika vaikea tappaa lanelle, koska niillä löytyy aika paljon tuuleja selvitä, kun kuitenkin enchantereita kyseessä, niin
Serafinella pitäisi olla parempi wave-cleari kuin Zedillä, mutta olettaisin, että sitten kun ultia alkaa tulee, niin siellä saattaa vähän skill-expressionia alkaa löytyä sen verran, että voi olla vähän vaikea, niin Serafinen vaan pystyy täysin trashäämään Zedia sillä lanella ja sitten alkaa roomikki siellä todennäköisesti. Jos eli se tulee känkkää Serafinen ja saa kukuuni osumaan, niin se tietenkin voi tehdä myös vähän haastavaksi ja lanella selviytymisen, mutta Jarva ja Elisa on molemmat aikaisia känkkereitä, joten ei pysty oikein sanoa, että mitä laneja känkätään ensimmäisenä. Yleensä sanoisin, että Jarva, mutta koska Jarva voi tehdä level 2 känkiä, mutta en usko, että onko tässä pelissä niin tarpeeksi tai tarpeellista tehdä aikaista känkkiä millekään lanelle. Jax, Renekton toppi. Sanoisin, että menee suhteellisen tasan. Renektonilla on pientä etua ehkä siellä niin kuin tradeemisessa, mutta Olinissa sanoisin, että se menee siitä, että osaako Jax prediktaa Renektonin W vai ei. Et niin kun, jos Renekton eettää sisään, niin kyllä Jax aina vaan pistää helikopterin pyörimään, että ettei sitä stunia tuu. Jos Jax menee liian low HP, niin sitten tietenkin sieltä tulee vaan Renektonilta flash W ja full combo sisään, että sitä tietenkin täytyy vähän varoa, ettei niin low HP mene, mutta olettaisin, että siellä kyllä niin kun saattaa aika vihastakin kyllä olla siellä nähtävissä. Kyllä. Koko ajan olin kuulolla. Hyvin pöhisty. Halo Blades Tristan ja Cleansella olettaisin, että tästä kyllä vihasta level 2 lähdetään yrittämään sitten. En tiedä Tristanasta, että onko Halo Blades niinku meta vai onko se vaan... Se on kyllä noilla summonereilla vähän paha, että siellä löytyy kuitenkin Exhaust Ignite vastaavuus toiselta kotimaiselta ja sitten löytyy Kleansi tuolta Tristanan puolelta, niin kompat summonerit menee nyt kuitenkin toinen kotimaisen puolelle tuolta bottilonelta. Siellä keskustellaan siitä, että on toisella kotimaisella saman niminen botlane edelleen. Siellä hyviä vitsejä on nyt toi käyty koko Bread Champion Select aika ja nyt sitten siellä on valmistauduttu invadiin niin papparekojen osalta, mutta ei sitä semmoista näyttäisi olevan tulossa kuitenkaan. Ja kotimainen on siellä ottanut omasta botsaidista kontrolli ja visionin ja Renektonkin saapu sinne valmistautumaan osittain siihen, että jos papparepot olisivat invadannut ja nyt sitten ei kuitenkaan sitä tapahtunut, että kumpikaan tiimi ei lähtenyt invadeja vetämään, niin ei siellä sitten mitään kummallisempaa tapahdu. Ei tosiaan ihmeellisempiä tähän alkupeliin. Ja sieltä näyttää oma webing ja red buffle, eli se, että topsideilta aloitetaan. Se ainakin muuttaa sitä hiukan, että kun Jarva ja Elisa molemmat pystyy tekemään aikaisia känkkejä, niin jos kuitenkin niin kuin aloittavat eri puolilta mappia, se muuttaa tilannetta. Kyllä. En usko, että Jarva tekee level 2 kivon. Omituinen tehtävä. Elise saattaa tehdä vihaseen käynnin kohtamin level 3, ottaa huomioon, että topissa ei clearattu mitään kuin ready. Joo, eli nyt otetaan toi blue-poffi tosta vielä ja sitten katsellaan sitä mahdollisuutta. Tässä kohtaa alkaa vähän haisee ja siltä, että on jotain sellaista. Ei kuitenkaan niinku visionia. Tämä on kyllä invadin tai minkään muun yhteydessä tiennyt, se on kyllä paha justi sitten, koska toi maakai pystyy heittämään tuohon riverpussiin noita saplingeja, niin hidastaa tota Eliseä siinä vaiheessa sitten, kun se tulee sieltä. Topsidella. Vähemmän travettu hipoja. Sieltä osuus tunnistettu Leonan myötä, mutta
kukuuni, missä on maukaista. Maukaa kuitenkin sitten ottaa liian monta damakea ennen kuin lähtee pläsäämään karkuun tästä tilanteesta. Exhaustikin jää käyttämättä, että siinä vähän pelailtiin kyllä liian pitkään tuon Flashin kanssa, että toki Matsuli olisi varmaan päässyt sen heittämään omankin Flashin kautta myöhemmässä vaiheessa. Joo, siinä on lähinnä vaan sitten se, että jos olisi käyttänyt Flashin aikaisemmin, niin olisi voinut forcea Leonan käyttöön kanssa Flashin. Nyt sitten jäi Flashin ylös, ja koska maukailla ei sitä Flashia enää ole, niin se voidaan niin kuin lähteä hakemaan forcella lisää. Kyllä. Porokoira otti aika tiukan traden tuolta Zediltä naamaansa. En mä tiedä, voiko se tradeks kutsua oikein, kun Zedi ei tainnut ottaa itse oikeastaan damakeen siinä. Siinä vaan Seraphine vaan otti damakeen naamaansa, ja sillä on paha mieli. Se oli nollan markan kauppa. Ollaan topissa, by the way, jakso on tunattuna. Läsää karkuun. Varikko ei selviä sitten, kun jää vähän liian pitkälle. Renekton pääsee Flashilla sitten hakemaan jaksin tuosta alas. Siinä oli vähän... Se näytti siltä, että jakso olisi niinku sillä potionin poppaamisella saanut tarpeeksi hipaa, että pystyy selviämään siitä. Mutta sitten kun oli Conqueror pistettä täyteen, niin ei sitten se yksi auttaa, vetikin noista hipoista alas. Joo. Parikko nyt TPS takas tuota tonne toppilannelle ja puskee ton Huaveen tonne sisään. Eli se on sitten löytänyt Jarvanin täältä hänen omasta junglestaan. Jarvanin vaan ei kuuttaa karkuun ja nyt on jaksi aika. Parikko. Eikö tulla? Tulee sitten loppuun lopulta, mutta... Okei. Okay. Riittääkö Eliselle damake tässä nyt tappamaan jompikumpi näistä? Okei, okay, mennään EQlla vielä sisään, mutta... Samaan aikaan midissä on sitten, joo, tapahtuu useammassa paikassa, että Zedi uskaltaa ottaa yksin ykkösenä Netradea. Ei menny edes ultiin vielä tohon, koska varmaan level 5 vielä joo, kuitenkin teki ton. Kuitenkin tota sen verran nopeasti sitten sai sen burstin sisään, että ei Porokoira ollut siihen valmis. Barrieri ylhäällä ja siinä tuo kohtaa, kun se bursti on tullut ja Ignite on ainoa, mikä meinaa tappaa enää, niin se barrieri ei välttämättä enää auta. Ei ole niin low HP, kun se nyt tämän kaiken, mitä toplana nyt tapahtui, niin lyhyt tiivistelmä oli sitten, että käytettiin Kroppiin ja kun Jarva lähti hakemaan omaa Kroppia sieltä, niin Elise tuli vastaan ja koska toplanella Rex oli edelleen pressureja siellä, niin sitten, tai olivat vahvempia tässä nyt level 2 vielä, tai level 2 2v2 olivat vielä vahvempia, niin eivät sitten pysty sitä ottaa ja vähän siinä mietiskelyn jälkeen siinä sitten Jax ja Jarva joutui ottaa vähän pataa. Nyt sieltä Elise pääsi ottaa Hulkin kanssa tuolla. Kun ei Seraphinellakaan hirveen hyvin näytä menevän tuota Zedia vastaan, tulee lähinnä vaan paha mieli, että Zedi tulee... Zedin varjolla, vaan kaksoissurikenit tuntuu osuvan koko ajan, niin vaikea tuota vastaan on pelata. Kyllä. Stopwatchia ja sitten hommat tossa sieltä tuon Tearin lisättänyt Porokoiralle, että ei haluta ainakaan sitä ultia siihen tippua täysin. Kerjon jo hakemassa sitten känkkiä tänne botsidelle, katsotaan. Näyttää vähän siltä, että ei tässä kyllä Leona tule hakemaan minkäännäköistä enkeittiä, ellei siitä. Okay. Vähän näin. Okei, okay. Ja Kaisaan osuu sitten EQ ja Kaisa tulee tippumaan tässä. Nikle tappoi, eli se on tulossa tilanteeseen. Maaka ei riittää koittaa, mutta päättää kuitenkin perääntyä takaisin riverille. Mut Zedi on kyllä kans tulossa, ja nyt mennään sitten botsidelle. Tässä tulee 3v3, mitä onkaan. Leona Flash EQ osuu sitten Maokaihin, Maokaihin, vaan Jarvaniin. Jarvani kuolee sitten instana. Niiksi tulee pollaamaan Zedi ultin myötä. Ja Maokai pääsee vähän kuitenkin tästä karkuun sitten. Samaan aikaan Seraphine koittaa sitten puskea tän hitaasti, mutta varmasti tänne tornialle ton Vaven, että jotain saadaan et pois Zediltä. Topissa oli kans tolleen suhteellisen paljon tota, toi tappelua tossa, mutta kuitenkaan ultaja ei siellä polta. Se jaksaa suhteellisen hyvän näköisen tradin siinä alkuun.
joutuista backlashista kuitenkin tuossa. Sitten on ihan varma, että on sen jälkeen paremmin. Oh. No nyt osuu hyvä kyllä Terapinen ulti, sieltä otetaan yksi vaihossa. Mutta ei päästä kyllä Zedin fallaa vaan näin tämmökellä yhtään. Nyt Tristana tulee Zedin päälle, Zedin flätää karkuun. Sieltä X-hastetaan vielä Tristana. Ihan jääkö tää? Kuitenkin saavat papparetot tossa nyt sitten takasin päin. Serafinen ultilla saatiin sitten kiinni ja Leon tai saatiin vaihdettua supportit siinä ja sitten Zediltä saatiin kuitenkin molemmat summonet pois pelkällään korokoida barrien. Loppujen lopuksi voisi kyllä sanoa, että papparekuille tässä sitten vähän takaisinpäin. Kyllä, toinen kotimainen oli päättänyt aloittaa tämän Dragonin ja sitten tuli kuitenkin kuikuilemaan tuohon Pinkin Warrin kohtaan, niin sitten oli hyvä paikka kääntää papparefuilla se paikki voitoksen siltä osin. Jakso oli pystytty topi sisään ja koska Serafina joutui päkkäämään, niin tossa sitten sai jakso kääntyä hakee vähän lisäfarmia midistä ja nyt lähtee sen loppiin takaisin päin. Taitaa siellä olla kuitenkin kyllä toi puskeen takaisin asemassa. Jaksitu pääsee sitten siihen takaisin siihen katsomaan omaa partiaa. Nyt näyttää pahalta, joo. Jaksi joutuu läsäämään karkuun sitten, kun... Onko tää vielä divettävissä? Ai, nyt kun toi E-kin on purnattu, niin kyllä. Nyt se tupla V osuu ja... Renekton ottaa soolokylin sieltä topista. Tossa oli just se, että toi siellä oli kännyn minioni, jonka Jax halus. Jax hyppäs siihen, pisti heti Counter-Strikein päälle. Sitten, koska Jax oli käyttänyt sekä Q että Counter-Strike ylhäällä, niin Renekton vaan vetäisi kaksi etä eteenpäin. Meni siihen Jax ja Jax oman turretin väliin odottelemaan. Heti kun Counter-Strike meni pois päältä, se Jax ei niinku flashannu Renektonia ja se olisi muutenkin voinut vähän riski. Niin. Toi Renekton vaan pisti ultin päälle, sai vähän lisää rakeja, saati se nyt mennä. Okei, nyt taas midissä sit otetaan... On se pienimuotoinen trade, kyllä siinä pienettömäkin tuli Zedikin naama, ainakin tällä kertaa, mutta kyllä porokoiralla sattuu, että sieltä lähti puolet hilapaarista sitten. Brawlers Clubilla on ennen nähnyt lähinnä Kian alla ja tuolla talon. Joo. Oli Okan pelissä sitten Renekton kokeilu topissa myös Renekton tuota Brawlers Clubia. Se oli vähän mielenkiintoinen. Mitä oot mieltä Renektonilla tuohon Quinn-matchupiin tästä Brawlers Clubista? No Quinnille näkee sitä kans jonkin verran. Mä voisin sanoa, että Quinnia vastaan se voisi toimia ihan kyllä, koska se on joka tapauksessa tosi vihainen läheni. Koska muuten sitä Quinnia ei saa ilman flashia kiinni, niin ei siinä välttämättä. Se luultavasti voisi ihan hyvin toimia, että Renekton ei Brawlers Clubaa eteenpäin, koska jos Quinni reagoi tarpeeksi hitaasti, niin sit se vaan ei hyppää niinku väärään suuntaan siitä. Nyt Jarvan tulee jäämään kiinni tässä. Eli siellä kun facetekkaa tuon triipuskan. Sitten kuitenkin... Tää Renektonilta löytyy flashi, kun Jarvan on koittanut flashaa karkuun. Katsotaan riittääkö varikolla. Ei riitä damage, kun Eli se pääsee flashaamaan ihan viimeisemmän auto jotenkin pois. Tuosta löytyy sitten vielä toi Ripherald buffi Elisen taskusta, että toi first turret tullaan saamaan tuolta topista. Ainakin jos se halutaan. Näyttää siltä. Koska Elise ei oo vielä pitänyt backia ja nyt siellä on kolme pleittiä, mutta vaan nimellisesti, koska se on vaan yksi autotäkki molemmilta champeilta ja siellä on enää kaksi pleittiä. Sen jälkeen Heraldista paukauttaa se turret. Joo, tässä on nyt noin 5 000 johto tullut toisen kotimaisen eduksi. Aika paljon siitä on tuolla Renektonin ja Zedin taskussa. Joo. Se nopeella vilkaisulla ainakin siellä on toi sellainen... Nyt on 1 800 Zedillä etua ja siellä on... Nyt on 2 100. Eiku... Joo, 2 100 nyt on... Tai 2 000 apauttua niinku toi Renektonilla etua ja... Semmoisen niinku parin tonni edu tällä hetkellä midissä ja topissa. Botlanen rahat on hyvin tasainen, että
siellä ollaan niinku about 100 rahaa sisällä toisistaan Tristanalla. Joo, siellä Leonalla on semmoinen 300 enemmän. Kyllä, siellä ei lähdetä hakemaan niitä 2-on-2 fightteja niinku ainakaan ihan määrissä. Dragoni olisi kohta spavnaamassa, että olettaisin, että tota se kiinnostaa kyllä toista kotimaista suhteessa paljon, koska on aika vahva pressuri tällä hetkellä heillä mapilla, niin en näe syytä, miksi he ei tota Dragonia lähtisi hakemaan, koska pystytään todennäköisesti kyllä forceamaan. Kyllä, mutta oikeanlaisesta positiosta kyllä papparefoilla Serafinen ultin myötä, niin kyllä niin kuin pitäisi olla hyvätkin mahdollisuudet taistella näistä, vaikka siellä ollaankin aika pitkälti takana, mutta sitten Leona ultilla käy purnaamassa ton porokoiran flashin tuolta, että ei kyllä saada ainakaan mitään välkkyviä pelauksia porokoiralta nyt sitten. Nyt sitten katsotaan, että tuleeko tässä jotain vihaa täällä botlanella vai onko tässä... Porokoiraa muuta, metsästetään tuolta. Ja kyllä se jää Jedin hampaisiin tällä kertaa itse, että siihen laitetaan kiinni ja ulti vielä. Okei, okay. Toi on aika hyvä aikainen, mutta kyllä se niinku base damage riittää tosta ultista tekemään. Joo, niin tekemä. Sitten kuitenkin sitten. Väki niin, sitten hakemassa Jedin. Lähtee vielä karkoteille, kyllä. Se on aika mukava, 450 extra goldit sieltä hankkumaan. Joo, kyllä siellä Jedi toki meni aika syvälle vastustajan jungleen tapon perässä, että porokoirat on hyvin hoiti, että siitä saatiin jotain takaisin. Okei, siellä on Tristana. Mutta kuoleeko Jack siitä huolimatta, tai Haikus kuolee siitä huolimatta, ja musta tuntuu, että Tristanalla ei riitä damage tähän kuitenkaan. Sen verran toi isoksi on kasvanut. Ja sitten Tristana tästä vielä. Kyllä, toi Core Drinker hoitelee sitten ton Sustaininkin tossa sitten just kääntötilanteessa. Maokai on kyllä aika. Itselleen, mutta ei sit kuitenkaan riitä. Kuitenkin kyllä supportit treidataan sitten, mutta... Saatellaan sitten Kaisaa jahtaa. Joo, kai se joutuu pläsäämään karkuun nyt. Sitten Ellise kukuuni osuu kuitenkin Jaksiin ja Jaks kuolee siitä sitten. Ja sitten on TP tulossa kanssa sitten Renektonilta. Aika hyvä ulti porokoiralta, mutta porokoira jää kuitenkin tuohon tuplaveheen ja kuolee myös tilanteessa. Ja tappo menee Jedin nimiin. Nyt on Geireeni kyllä aika... Tämmönen Aquard momentti, kun odotellaan se cooldownia ja odotetaan minion tulla turret. Kyllä, ne on nyt paikalla. Siitä on vielä voinut mahdollisesti saa ison shieldin vielä tosta tuplaveen myötä, mutta iso ja iso. Siitä saa aina vähän ekstraa, mitä enemmän niitä vihuja siinä on ympärillä, mutta... Ei tarpeeksi, kun se tosta selviää. Kyllä. Mitäköhän tohon sitten sanoisin, mutta papparefuilla nyt sitten toi vähän ankea tilanne, että Tristanalla on suhteellisen hyvin rahaa suhteessa myös Kaisaan. Että niinku molemmilla on löytyy nyt ensimmäinen, niin löytyy myöskin kyllä. Kaisa sai sen vastaavassa väkillä, Tristan on asetettu valmiiksi. Mutta se on osittain sitä takia, että Tristan sai sen shutdownin sieltä Zedistä. Mutta toi, en mä kyllä sitten sanoisi, että Tristana on mitenkään hirveen vahva, kun vastustajilla on noin miinattu Zedi ja Rene. Joo, aika vaikeaks voi mennä niinku se, että oikeesti niinku... Renekton ei yksinkertaisesti Tristanalla noin damaget ei vaan riitä siinä tilanteessa, ellei siellä on parikin kaveri auttamassa. Ja sit on tupparokoira jäänyt taas kiinni, joutuu käyttää Zhonyasin ja... Siinä vaiheessa vasta sitten Jedi ulti tulee ja ottaa sieltä tapon itselleen. Ei tää niinku papparetujen jungle kyllä enää päästä taas siihen pisteeseen, että ei omaa jungleja voi mennä ihan niinku varomatta, kun sieltä löytyy vastustajia, jungleria, supporttia ja mitmaneria. Se tilanne muuttui jo semmoiseksi aika-aikaisessa vaiheessa, kun Elise oli sitten yllättämässä Jarvanin parista paikasta, kun Renekton oli vetänyt edun siellä topissa itselleen. Joo, heidän oli tässä tihkuu nyt seuraavaksi tuo toiselle kotimaiselle ja
sitten kun heillä on toi toinen Herald, niin joko tiputtaa saman tien tai sitten ottaa teamfightin, pyrkii sen voittamaan ja sitten sen jälkeen sieltä tempolla läpi. Kyllä, silloin saa vähän pidempää puskua sillä aikaiseksi. Mutta pannataan sitten saman tien siihen, että jää kyllä tähän yhteen turrestiin, mitä luultavammin. Kyllä, Sedi on tällä hetkellä splittaamassa tuolla topsideilta, ehtii junglen puolelta, että korjaa visionit pois sieltä, hakee flankkia mahdollisesti tähän midiin. Ja sieltä onkin Lil Black Hammer sitten, okei, Nixi tulee sitten vielä kanssa, heittää vaan tota tuplakuut sinne. Kyllä tähän Maokaihin tulee, kun Maokai on rakentamassa tai Imperial Maskeja. Ei löydy ihan hirveästi tankkista sieltä tältä Maokaita. Ei toivottavasti pysty oikein kestämään. Tästä otetaan second tier turretti sitten vielä toppisaidilta. Sakon jo tulossa, että siihen ainakin on vasta toi valmiina. No. Inner turretti siis. Mä heitän näille ihan omia nimityksiä, niin toivottavasti porukka ymmärtää. Kuusellainen. Joo, kuusemmotti. Jottaa sinne päin. Kylää, kylää. Noniin. Nyt tota... Jedi on edelleen tuolla topsailla. Porokoira koittaa mätsää, mutta... Se on kyllä aika paha paikka kyllä, että Jedi lähtee nyt päkkäämään sieltä, että tuonne Dragonin puolelle lähtee katselemaan, että jos sieltä voisi yllättää jonkun sitten mid-paikkalta. Toi papparipu ja top jungle ainakin on tällä hetkellä niin valoton, että niinku sinne ei kyllä ole mitään asiaa. Papparipuilla. Ei sillä, että sehän on muutenkin tyhjä, mutta niinku... Joo. Mut katsoo tuota toisten kotimaisten niinku noita itemeitä, niin on kyllä ihan arvostettava määrä pinkkejä siellä kavereilla sitten, että kyllä Vision on laitettu ihan hyvin kuosiin tässä matissa. Cloud Drake sieltä alentaa ottamaan. Se pappari kuuluu siihen sisään. Alat koputtelemaan. Leona hakee sitten Engagea. Tulee vielä Flashilläkin yli. Renekt onkin tulee sitten. Joo, sieltä Flashit kurrataan ja porokoira saadaan kyllä ees tilanteessa ekan. Ultia ei saada edes ulos. Nyt tilanne seuraa se, että Jarven tulee kuolemaan vaikka Flashakin karkuun tosta. Teni on saanut tapettua tilanteessa takaisinpäin. Nyt kuoleeko toinen Maltsuleista? Ei, sieltä toi Lil Black Hammer kuolemaan seuraavana ja Renekton jatkaa vielä rynnistystä. Semmonen fightti. Joo, sieltä Tristana sai taas kyllä haettua sen Zedin, mutta ei sitten kuitenkaan niinku... Kun ei muita niinku kuolannuksia ja toisen kotimaisesta löydy, niin ei se ihan hirveästi kyllä tuu sielua lämmittämään tuota. Vaikka Tristana sieltä ihan hyvältä sitten Zedistä taaskin taisi saada, mutta... Ei se kuitenkaan taida olla tarpeeksi. Sai 400 bountin kyllä tällä kertaa Zedistä, mutta tota... Kyllä toi Kaisa ja Renekonikin olisi ihan hyvä toi joskus tapetta. Joo. Tosiaan näillä... Kaikilla muilla champagneilla, paitsi Zedillä nyt löytyy vähän jonkinnäköisiä tuuleja, että miltä päästä karkuun tuolta Tristanalta, että... Eli se voi reppalaa tai sitten sieltä löytyy Stopwatchikin vielä istumassa. Sitten Renekton on luonnostaan niin kova tankki, että Sterak Gage löytyy jo sieltä Ninja Tapien ohesta. Kaisalta löytyy ultimaattinen, miltä saa kovaa shieldia ja Leona, vuontainen tankki. Kaisakin kuitenkin alkaa olla pikkuhiljaa kyllä ihan hyvässä tilanteessa itselleen puolella. Testit aloitetaan Baroni sitten se toisen kotimaisen puolelta. On kyllä liian kaukana toi varikko ja porokoira tästä tilanteesta ja tää tullaan kyllä auttamaan täysin. Joo, ja se on pingeja laittaa, että tiedetään, että ei pystytä olemaan varmoja, että ollaanko siellä puskakin kuva tekemässä vai ihan Baronia. Kyllä se Vision on niin heikossa hapessa kyllä tällä hetkellä popparetuin puolelta. Se on muuten sellainen juttu, että toi Kaisa ei ihan hirveesti enää tarvii, että saa evolvattua ja siellä tällä hetkellä 99% XP:ää, niin tarvii 100, että tota... Joo. Yksi ainoa leveli ja sieltä niinku elähtää evolvukseen.
Sekin on tämmönen lisätuuli siihen, että pääsee niinku repositionaan itsensä ja on untargetable valtaosasta niinku. Nähdään tämmönen mielenkiintoinen tilanne, että Jaxi on splittaamassa bottomia papparepujen puolelta samaan aikaan, kun Zedi on ottamassa toppi. Nyt kun siellä käydään Zedi alle sieltä pointtia, kun siellä on. Joo. Okei, sieltä on porakoira kuollut tosiaan tilanteessa ja jo. On saatu Leona enkeisty tilanteessa ja Tristana kuolee Zedi ultiin sitten pian kanssa jälkijunassa, että Zedi pääsee tuolta toppivuovelta hakemaan Tristanan. Kyllä tää näyttää siltä, että tästä päästään puskemaan ihan loppuun saakka. Toi toppivuove on sen kokoinen, että pitää tehdä ihmeitä, että sen saa. Baron buffeilla pusketaan nyt kahdenlainen osalta, niin tässä varmaan. No, nyt lähdetään sitten päkkäämään, että otetaan kuitenkin seitsemin tää lopetus. Tää on puolentoista minuutin päästä Dragonia tiedellä. Kaksi inhiä kuitenkin rikottuja parovia löytyy, niin sinä niinku ihan hirveesti tarvi lähteä läksikin purkaa. Että se on niinku kohtaa bottomia, joku Zedi tonne niinku saiteille. Seisomaan tonne noitten kahden inhin väliin tanssimaan, kuppaamaan molempia samaan aikaan Baronia. Niin siihen löytyy myös se vastausta. Joo. Jos siellä, niin eipä muutenkaan riitä aikaa tai niin wave-clearia kyllä tällä hetkellä papparilla muutenkaan clearata samaan aikaan kahta wavea supermiineita ja kruulla isolla porukalla bottomia suojaamaan, mutta erityisesti jos siellä on ketään passimassa niitä minieneitä, että tulee varoa kattoja minieneitä, niin se on niinku täysin menetetty lompaus. Joo. Keireeni nyt näyttää vähän taas pahassa paikassa on löytyvän Zedi osuu sieltä Keireeniin. Keireeni tulee kuoleman tilanteessa käyttää ultin vielä Zediin. Nyt on 4v5 tilanne sieltä Kaisa ja Renekton puskeutuu bottivaavea ja tullaan tästä tää kolmas inhi tiputtelemaan. Joo, tässä ei luultavasti enää ole ihan hirveästi mitä papparikot pystyy tekemään. Tällä hetkellä tää peli on täysin siitä kiinni, että pistääkö toisella käsin kotimaisella vielä näyttö päällä pelaajilla, että jos kyllä aika tää näyttö pois päältä, niin voi olla, että se tulee vielä jotain haasteita, mutta jos niinku pelaa, niin kyllä se jatkaa pelaamista loppuun asti, niin voi olla, että se voi kääntää tämän tilannetta kuitenkin. Siinä kohtaa, kun on kaikki ihmiset rikki ja tulee koko ajan toi minionita vaan turistia kohti, ja tuli toi mid-wave-player magentaa. Joo, sieltä nyt heitettiin Elisen kautta, koitettiin toi Seraphinen ulti puskee vastustaja takalinjoille, mutta Elisen vaan sen reppelaa ja tää fightti nyt on. Et on kyllä saatu itse asiassa Leona ja Zedi kummatkin alas ja Elisen menee vielä kolmantena, että siellä on tällä hetkellä nyt Kaisa ja Renekka sitten kaksista, että hän jopa päättyy papparepujen voittoon, mutta siellä on enää niinku aika low hipoissa toi viimeinen Nexus turretti. Mä uskon, että se voidaan vaikka väkisinkin tästä. No, näyttä se on sitä aineista lähtee vaan hakee Dragonia, että siinä kuitenkin toinen kotimainen selluja koitti Forcee, että vaikka periaatteessa niin toi oli voittava pelaus, että jäi sitten niinku voitolle, niin ei sitten, tai siinä mielessä ei voitolle saa se turvi sieltä, mutta raha ei ole niin osa. Mutta koska se raha ero sitten on se 13 tonnia, niin vähän vajaa 13 tonnia, niin ei se ihan hirveästi kyllä siltikään niinku tilannetta paranna suoranaisesti. Zedi siinä vähän siinä mielessä kriidas, että oli pakko käydä hakemaan se maakai sieltä niin toi kahden turretista, niin sen jälkeen oli aika äkkiä aika kuollut, mutta ei kuitenkaan niinku luultavasti muuta tilannetta ihan merkittävästi tässä. Nyt resetin jälkeen barobuffia ei enää ole, joo, et siinä mielessä nyt vähän mukavampi tilanne, mutta siellä tulee silti kolme veivillistä minionista vaseen sisään, niin nyt kun siellä on enää yksi ainoa turretti, niin se ei niinku, se ei kestä yhtä ainoata kosketusta noista superminionista käytännössä. Siinä kohtaa, kun edes yhdeltä veivillä superminionista niin pääsee koskemaan sieltä, niin se on vähän huono. Tää on näitä tilanteita, jossa jos steampaiti aloittaa, niin siellä kun steampaiti aloittaa, niin on voittava pelos riippuu, että käytännössä siitä, miten siinä käy. Koska niinku, kunhan tulee kestään tarpeeksi, niin käy minionikin. Tässä olisi kyllä kriittistä mun mielestä, että varikko saisi olla level 16 nyt edes tosta vielä jotenkin. Mutta tää kyllä expo on täysin sarettu ja porokoiraa osuu sieltä. Leona ulti, nyt osuu kyllä hyvä Seraphinen ulti sieltä backlineilta. Saadaan Kaisa ja Elisa tapettua sieltä, kyllä tulee tippumaan vielä
tulee tippumaan enempää. Renekton on kyllä aika mahoton. Parikko on nyt sitten yksi kohta ja yksi tilanteessa Renektonia vastaan. Nyt pitäisi lifesteala aika paljon noista minioneista. Jäiks. Ei riitä. Likanenkin tappelu oli tässä tilanteessa voittava, että toinen kotimainen ei hirveen kliinistä tota viimeistä teamfightia hoitanut, mutta Pappareput sai kyllä lyötyä tuossa viimeisessä teamfightissa siinä mielessä kyllä ihan hyvin takaisin, että 4 kuoli sieltä toiselta kotimaista, vaikka niin kuin oli vain yksi turretti enää jäljellä. Ei voi sanoa, että siellä käytiin väkisin hakemassa 2 turretin alta, mutta koska siinä toi tilanne nyt vaan oli se, että ollaan menty niin pitkälle pelissä, että niin kun, vaikka kunhan se teamfight vaan kestää tarpeeksi pitkään, niin sille ei ole merkitystä, että miten siinä käy. Se vaan niin kun päättyy se peli silti, niin ei voi mitään. Joo, olin tuossa justiinsa näitä paria ensimmäistä, tai ei paria ensimmäistä, paria viimeistä teamfightia ennen sanomaan, että tosi klinia toteutti toiselta kotimaiselta. Nyt sitten niin kuitenkin tuplattiin ne kuolemat ja vähän päällekin. Näyttäisi olevan siellä, että pelaajat ei ole jättänyt vielä kästereille ja opsaajille paikkaa tuonne noin, että odotellaan vielä, että pääsemme itsekin tuonne lobbyyn. Ehkä ne sieltä tajuaa. Noni. Se on hyvä, jos siellä alkaa pikkuhiljaa tilaa vapautumaan, että päästään sinne. No niin, nyt ollaan taas katsomon puolella. Niin, se on ihan kiva. Kyllä. No minkäs näköisiä muutoksia tässä saisi ootella kakkospeliin sitten, että tämä peli voisi rullaa vähän enemmän auki papparefuille. Palataan Red Sideilta heidän puoltaan. Sieltä ei ainakaan varmaan saa nähdä, että pysyykö Seraphine auki. Se on aikaisemmin perinteinen, että Blue Sidein pitää jotain. Että perinteisesti Seraphine on pitänyt jättää Blue Sidelle bänniksi, mutta en tiedä, kun toinen kotimainen ei ole tainnut Seraphinea ihan hirveästi pelata, enkä usko, että tämän Seraphine toista kotimasta hirveästi myöskään pelottaa. Niin voi ihan hyvin olla, että jää auki. Nyt sitten kuitenkin bännit alkaa ja päästään näkemään, että siellä niin kuin, ainakin aloitetaan samalla tavalla kuin viimeksi. Ei ainakaan näytä tällä hetkellä olevia mitään muutoksia, että ainoa asia, mikä oli muutoksia, on tällä hetkellä järjestyksessä. Toinen kotimainen sitten kuitenkin bännää Seraphinen tällä kertaa, mutta Udur jäi auki, joten Udur on sitten tällä kertaa toinen kotimainen taisi jättää Uduri auki, niin pystyivät sitten Udurin first pickkaamaan saman teen, ja se Udur oli vaihdettu Seraphinen bänniin, niin nyt sitten nähdään, että miten tässä käy. Tällä kertaa kuitenkin Renekton menee tuonne papparepujen puolelle. Joo, kyllä varikko on kyllä kanssa heittänyt aika hyvää krokotiilipelosta niin kuin aikaisemmin. Joo, niin kyllä on. Että ihan hyvä poisto tuolta toisen kotimaisen puolelta, ja sitten kun se on vahva sieltä omaltakin puolta suorittaminen sillä tämppiöllä, niin nyt sitten laitetaan vaihtaa komppia ihan kokonaan, kun ADC:kin vaihtuu silleen, että toisen kotimaisen ADC:kin siirtyy papparfien puolelle. Ehkä tämä on vaan semmoinen, että Red Side pelaa aina sama tilanne. Se voi olla aika pitkälti, että se, että menee se yksi powerpick aina läpi ja sitten katsotaan, että joo, otetaan nyt 2 meta-champia tai tälleen muuten vahvaa. Niin joo, siellä chatissa Niiksi sanoikin, että testataan teidän komppia, näytti toimivan hyvin. Että nyt sitten siellä pistää vähän koppia tästä, onko se Urgot pikattu? Oho. Mä oon kuullut juttu, että Urgottia ei hirveän montaa kertaa on nähty tässä turnauksessa, ja silloin kun sitä on pelattu, niin se ei välttämättä ole ihan hirveän hyvillä statseilla tainnut olla. Siellä Urgotin pitää olla se onkin nautimus. Joku toinen. Eli okay. Siellä niin kuin, vai tuleeko siellä Rehti ja Garenia sitten toplatin Urgotin sijasta? No niin, ne ja se vielä lyödään sisään. No niin, tää on hyvä peli. Tästä tulee automaattisesti paljon parempi. Kyllä. Siellä on toinen
Toinen kotimainen on pelannut aikaisemmin Garenia, ja se on pelannut sitä just jo tuohon Sheniin muistaakseni, olisiko ollut rippikoulua vastaan tai vastaavaa, mutta Joo. Joo, rippileiri. No niin, että kuitenkin siellä sitten niin kuin ilmeisesti nautiluspäin, tai nautiluksen pikkamisen kesti sen takia niin pitkään, että sen takia kun urkot saatiin just ja just, ei saatu pikattaa, vaan tuli randomilla, niin sen takia se nautilusta heti hoverattiin perään. Että nyt kuitenkin kun tiedetään, että se urkot on nautilus, niin täytyy miettiä, että toi maailma on taas pikattu papparatujen puolelle, että voisiko se olla sitten niin toi taas supportti, kun Renekton on jo pikattu. Vaihtoehdot on se, että maailma on jungle, ei ehkä, niin todennäköisesti menee supportiksi taas. Ja Jone-bändillä jatketaan samoin kuin viimeksi. Mutta mitä olettaisit, että nyt kun Maokai on sillä taas supporttina Nautilusta ja Nautilus vastustajana, niin mitä ADC haluaisit nähdä Kaisaa vastaan? Toinen kotimainen on Ashe esiin pelannut aikaisemmin. No, jaa. Niin. Ashe voisi olla kyllä ihan toimiva. Jini sitten ehkä toinen mahdollinen. En tiedä, että mitä se nyt tilaakaan tuollainen kanssa, mutta paljon riippuu siitä, että mikä sinne supporttikin laitetaan toinen kotimaisen puolesta, että kun tämä mielenkiintoinen tilanne, että just jätetty nämä kaksi, eikö siis aina niin, jos siellä oli se Nautilus, joo tosiaan, itse kun hämää aina, niin kun tulee Pro Draftiin näitä pikkuvirheitä. Joo. Veini bännätty sieltä kuitenkin tällä kertaa Papparefen puolta toisena bännin, ettei joutu junglebännejä enää, kun oli jungleja pikattuna obviously, niin ei ollutkaan enää niin vörtti. Sieltä kuitenkin toinen kotimainen vastasi edelleen junglebänneillä, että toisen kotimaisen bännit on melko lailla samanlaiset kuin viimeksi. Että no, molemmilla tiimeillä itse asiassa vain yksi bänni on muuttunut kokonaisuudessaan. Syvana jungle, joo. Olettaisin, että menisi, tai itse asiassa saattaa olla ihan ADkin syvana, riippuen siitä, mikä tonne papparefujen midlaneriksi tulee. Mutta yleensä taidetaan edelleen pelaa AP. Joo, ja musta tuntuu, no en tiedä, kumpi on helpompi toteuttaa just jos tälleen niin kuin niin sanotussa competitive playssä tai sosolokuessa sitten varmaan molempi parempi, niin kuin, että kumpi on vaan se oma preferoitu, niin toimii ihan yhtä lailla, kun siellä ei ole kompsit ihan niin. Caitlyn ADC sen Nautiluksen kanssa sitten tuonne toisen kotimaisen puolelle. Caitlyn on tehnyt vähän nostoa tässä pätsissä, mitä ilmeisemmin olen itse ja kuullut. Sitten Azir Midlanelle. Tää vähän niinku toi Azirkin on tehnyt vähän nousua viime aikoina, että kaikkien niinku toi ongelmien sen jälkeenkin silti edelleen pelataan, vaikka on niin vaikea pilotoida, mutta Galio sieltä sitten vastauksena Midlanelle. Periaatteessa Galio voi supporttinakin pelaa, mutta Maokai Midia en kyllä halua nähdä se. Siinä tulee kyllä itku. Niin kuin joo. Renekton mid on mahdollisuus, mutta en kyllä tiedä, pelataanko Azirin. Vähän epäilen kyllä. Niin. Joo, kyllä niin kuin Azir pääsee aika helposti sitten, että jättää justiinsa se yhden soldierin vaikka sinne takalinjoille sitten aina, niin joo, pääsee karkuun sitten tilanteesta. Ja ei Azirin tarvitse kuitenkaan Serenektonia edes yrittää tappaa sillä lailla, se voi vaan niin kuin toi ihan rauhassa siellä vaan farmata. Mm. Mutta nyt sitten katsellaan, että tuleeko tuolta vahingossa urkot ja joudutaanko tekemään uusi lobby, että nyt tää on niinku tää mekaanisesti haastavi osuus tässä championsissa, että osataanko olla pikkaamatta sitä urkottia, vaikka siellä nautilusta ollaankin mietitty. Siellä on hämmennetty itseään niinku sen verran, että nyt on tosi paikka kyseessä. Mietitään, että mitäköhän Syvana ainakin on sen verran farmijungleri, että ei luultavasti ihan hirveästi tullut känkeillä käymään. Renekton Garenista olettaisin, että se on semmoinen lane kyllä, että siellä ei varmaan kumpikaan jungleri ihan hirveästi tullut käymään, koska niinku toi en ainakaan näe ihan hirveästi syytä, että minkä takia se niinku hirveästi menisi niinku toi semmoiseksi laneksi, jossa junglerin tää on ihan pakko käydä, koska Garen voi painaa tuplaveita, kun Renekton hyppää sisään.
Siinä toki on se tosi tosi pieni se ajoitus, että johon pitää saada osumaan, että Cernetosta ei käytännössä vaikuta ollenkaan. Mutta se silti on kyllä olemassa. Varikko vaan pystyy ehkä pelaamaan sen ympärillä, ettei käytä tuplaveta välittömästi kuin mahdollista, mutta jos ei käytä välittömästi kuin mahdollista, niin Karen vaan silensaa ja spinnaa pois. Niin. En usko, että niinku tota Renekton ainakaan tulee saamaan ihan hirveästi Garenia kiinni, ja sitten vastaavasti, jos Garen yrittää sillä tavalla saada tappaa Renektonista, niin Renekton voi vaan niinku sen jälkeen, kun se spinnaaminen loppuu, niin vaan heittää full combo ja saada sillä tavalla niinku vähän takaisinpäin lyötyä. Molemmilta löytyy sustain Ilanilla Garenilla silleen, että se vaan on Garen, ja Renekton on silleen, että Q on nappi. Niin olettaisin, että niinku ei välttämättä ihan hirveen veristä toplaneen nähdä. Silleen, että niin siellä varmaan suhteellisen rauhassa saadaan kuitenkin olla. Poikkeuksena tietenkin, jos on Ignite Garen, joka tietenkin vaan chadina on. Mä vaan odotin, että sä sanot tämän, mutta se ei ole ehkä se legitein sitten, niin kuin, että sitä pystyy sitten apuseen näissä peleissä. Mitä? Toisella tavalla. Vai voiko? Se on niin chad, että ei se ole ongelma, että ei ole TP:tä tiimissä. Ei se ole mikään ongelma. Sovi tänne. No, kohtahan se nähdään, että toi. Vai miten, jos Renekton vastaa haasteeseen ja Renekton ottaa itse kiiknitä? Palataan good old days. Kyllä, se olisi kyllä hyvä ja se olisi kyllä hyvin ja oikeellista. Mutta kohta sitten nähdään Riftillä, että miten tämä menee. Että itse toivoisin näkeväni sen, että tämä Maokai support akuuttaisi vähän paremmin. Että se on kuitenkin tippunut niin pitkän aikaa sitten jo metasta, että mä ajattelin, että sitä ei enää pelata. Mutta Lil Black Hammer on selkeästi eri mieltä. Ja toivoisin, että todistaa mut vääräksi. Kyllä. Oli muuten pakko käydä kattoo, niin Urkottia on pelattu 2 kertaa alli aikana. Tai niinku season 2 aikana. Toi ja 50% winrate, että toinen oli teikäläinen ja mikä se oli voitto. Mikä se olikaan toinen peli, muistatko? Sitä en tiedä, mutta kun mä kävin katon vaan statisin, niin mä en tiedä, että missä peli se on. No ei lähdetä arpomaan sitä sitten tässä niin. 2,5 minuuttia sen aikana. Ainoa asia, mitä sä tiedät, on se, että se peli on hävitty. Että Urkotilla ei ole hirveän hyvät niinku KD-at sen takia. kahden pelin yhteenlaskettukin KD on vähän heikko, koska tietäjät saattaa tietää, että se mun urkotti, jota mä pelasin ne OAG-ta vastaan, ei välttämättä ole se kaikkein parhain urkotti, mitä niin on nähty ikinä koskaan milloinkaan, ainakaan stattien puolesta. Ei se mitään, huomenna te saatte nähdä sen. Niin. Ai kiitos. Sitten kyllä pelottaa varmasti siellä. No. Ja siellä tuleekaan mua vastaan, kun pelottaa silleen, että siellä vastustaja tarjoaa niin 300 goldia ja level 3, että kyllä itkuhan siinä pääsee. Katsotaan, katsotaan kuka ottaa top lane duty ja kuka tuleekaan villisti junglista kämppimään. Meillä on semmoinen tiimi kuin Fillit, niin me varmaan pyöräytetään koko 7-man rosteria arpakuutioiden mukaan, että ketkä pelaa. Sitten katsotaan, että ketä menee vielä millekin lanelle. Ei ole semmoinen T1-tyylinen, että niinku heitää nopalla joka kerta ennen pelin alkua, että ketä pelutetaan tänään. Että niinku joka viikko on eri setti. Ei me ihan joka kerta oteta kuitenkaan. Joo, ei ihan kuitenkaan silleen T1-tasoinen. Ehkä joku päivä. Sitten kun teillä on 10 miehen rosteri, niin sitten ehkä arvotaan nopalla. Sitten meidät diskataan sarjasta. Mites te olette tommoset huuslannut? Sitten täytyy muuttaa sääntöjä jo vähän sen, että kymmenen rosteri sallitaan ja sitten vasta niin kuin pystyy tekemään sen, mutta... Niin. Geireeni syvänä. Vähän tekis mieli katsoa, että mitenkäs Geireeni on pelannut viime aikoina, kun justi sä olettanut, että sieltä kydyä olisi saattanut ennemminkin tulla junglasta. Kyllä Kydy on ainakin chatissa sanonut, että kyllä että niinku Geireeni kyllä näyttää, että minkä takia on pelaamassa, että siellä ainakin Kydyltä löytyy luottoa. Se on ihan hyvä, että ainakin sieltä löytyy luottoa sitten, että
Siellä. Päästään sitten näkemään sitä. Mä voisin käydä nopeata vilkaisemassa, että tota, samaan aikaan kun tässä pelataan tota UAG TTS, niin siellähän tota UAG on ensimmäisen pelin ilmeisesti voittanut ja sielläkin ollaan toinen peli aloittelemassa näin Ai vaan. hetkellä. Tämähän on vielä mielenkiintoinen meidän lohkoa ajatellen. Kyllä. Kyllä. Ajattelin vaan tämmöisen väliaikatiedon, koska tiedän, että esimerkiksi urheilussa. Kyllä se on Ignite Carre, ei saakeli. se on. No nyt niin, laitettu kyllä siellä on absoluut chat havaittu, että tota, fani saatu ja chatti havaittu, että tota, nyt sitten saadaan nähdä, että tota, mikä, että miten Ignite Carre pärjää Aalallassa. Joo. Kuitenkin tällä hetkellä Garena 5 kertaa vikattu, 2 kertaa bännätty, että tota, kyllä sitä niin kuin on suhteellisen paljon kuitenkin pelattukin. Voittoprosentti on toki vaan 60%, mutta tota, että 3 voittoa 5 pelistä. Mitäs sä nyt näet ton Lanen toteutuvan sitten eri tavalla sitten, kun toi Ignite löytyy sen TP sijaan sieltä niinku Renektonia vastaan? Mä sanoisin, että tota se ei välttämättä siltikään niinku ihan alkulevelillä mitään kovin vaarallista tapahdu, koska ei niinku Garen level 6 varmaan vasta. Joo, et se on lähinnä vaan just se, että tota level 6:na Garen luultavasti tulee, jos ei siihen mennessä ole ottanut vihasta tradea, niin ottaa yhden vihasen tradea ja sen jälkeen flashaa silence sisään spinnaa siihen asti, että tota silence loppuu. Mahdollisesti tuplavettää siinä kohtaa, jos haluaa spinnata vielä vähän lisää. Että niin kun, koska Renekton luultavasti koittaa heittää stunin heti, kun silence vaan loppuu ja se on mahdollista, niin sitten niinku siinä kohtaa nyt muuten katsotaan, itse asiassa ennen kuin on ollut niin nyt tää saattaa tapahtua niin. Aika vihainen level 1, niin Uduri on spotattu, niin on Maokai, katsotaan Maokai otetaan ensimmäinen fokus, Maokai saadaan ekana tilanteessa alas, nyt Kareni melkein tippuu siinä, sitten tulee Renekton vielä aika vihaisesti siihen. Tää varikko kuolee vielä, sitten Kaitlin kuuhun, no niin, sieltä on tullut nyt aika hyvä strada sitten toiselle kotimaiselle. Nautilus kuolee vielä tilanteessa sitten toiseen suuntaan. Kareni mätkii siellä Kaliota. Kaisa kuolee jo tuon kanssa. Okei, nyt lähtee syvällä väärään suuntaan. Se oli sitten rehtinpää. 4-1. Yhtä rehtiä kuin Ignat Kareni. Tässä voi muuta sanoa. Että tota, 4 tappoa. 2 niistä asioille, 2 nautilukselle jo. Ja nyt sitten Garenille haetaan vielä porokoirakin tästä varmaan, jos niinku kuu tulis vielä cooldownilta, niin ja sieltä helähtää. Taitaa kyllä menettää henkensä tästä pelistä, että tota, ei tästä kyllä tuu karkua enää pääsee, mutta rehti on otettu. Että niinku tota, näin. Se on ihan oikein. Saattaa niinku, nyt ei ainakaan kyllä välttämättä ennen kuin Ignite tulee cooldownilta, niin ei kyllä toi Garen ainakaan pystyy tahtoon saamaan topissa, kun on molemmat summonerit alhaalla. Mut vaikka kuinka longsmorti onkin, niin on sen verran tässä XP:ssä nyt sitten alhaalla, että ei ihan hirveästi kyllä tuon topissa tuu sitten tappoja näkymään. Joo, tota, tää on aika paha ehkä varmaan tänne bottilanellekin sitten, että jos tänne Kaitlyniin koittaisi jotain tradea saada, niin sieltä nyt aika ilmaiset lifesteelit saatiin sitten ton 4 Ravenous. Ei ollut Ravenous Booster, vaan se mikä antaa lifesteelia, mutta onko Precision Drift? Se tota, niin toi ihme stackkäävä. Joo, kyllä. Kyllä, Bloodline. Vähän ilmasta just näissä coin flip tota, aloituksissa, mutta siellä oli kummatkin mennyt toisten jo junglen puolelle ja sitten kun koitetaan palata sinne omalle puolelle karttaa, niin se oli semmonen väistämätön kohtaaminen sitten. Kyllä, se on semmonen niinku pakotettu paikki siinä kohtaa, että tästä olisi sittenkin voitu semmonen niinku tylsän rehti niinku semmonen, että molemmat vaan menee oikealta osittain. Mutta se onnistuu kyllä kolmannut. Pelaamisessa aika epätodennäköistä, on vaan paljon rehdittää, vaan suoraan todentaa, että no, tilanne on tämä, että nyt tapellaan. Jep. Kun tämmöiseen tilanteeseen kertaan on päädytty, niin se on sitten juurikin. Sehän tässä Garenissa tietenkin on tuohon Renektoniin suhteellisen vahvaa, että mutta on vähän sama juttu kuin jaksossa. Hyvänä saatan. Toppis Woodlegrampi, ja nyt on Udyro paikassa tulee kuolemaan. Morokoira ottaa sieltä tapon. Joo, Syvana oli siellä niin levuissa eelle ja sitten tuli vaan snitemään tuosta Udyrilta välistä. Udyr oli snitennyt sen jo vähän aikaisemmin. Ei saanut vielä tuota Skullcrabia, että Udyr on vähän jäämässä jälkeen sitten tässä. 20 vastaa 8 CS, että kyllä tässä nyt ihan mahdollisuuksia on
Poppari voi päästä takaisin tähän peliin, vaikka toi alku fight menikin tolla. Ja nyt te bottilanne puskee aika rankasti ja kiusaa siellä Maoka ja Kaisa. Joo, se on pitkälti toi niinku Asirista kiinni, että tota kuinka edes on toinen kotipäivä. Kaisa jää Nautilus-huukkiin kiinni. Ei kuitenkaan trappi kerkeä tuohon aktivoitua alle. Ja nyt sinne kävellään sit kuitenkin jälkijunassa. Melkein kuollaan. Vihane. Se oli. Koitettiin hakea Matsulia sieltä väkisin sitten niinku Maakai Tupaveen henkilöiden myötä. Ei kuitenkaan niin sillä ollu niinku yhtään hipaa. Ja ei edes flashia, että ois voinu edes yhden auton käydä heittää keitteen, niin hyvin vihasta kyllä. Kyllä. Sivana koettaa nyt ennen level 6 tulla. On jo siellä bardialla, että ei kyllä tästä kaitsisi tule kuolemaan. Joo, mitäs Toppilainelle? No Renekton puskee täällä Garenia turnioille jo. Se voi puskea aika rauhassa, koska on XP etu. Varikko on kuitenkin hyvin lähellä jo puolivälissä level 6 tällä hetkellä, että seuraavasta veivistä 6 viimeistään elähtää. Joo, nyt on niinku aivan siinä pinnassa kiinni, että käy ottaa pasen tässä kohtaa kuitenkin, että sitten seuraava kerran kun yksi minioni kuolee Renektonin läheisyydessä, niin sitten 6 elähtää, että joo. Karen tekee samoin. Siellä otetaan sitten pahollisesti, Karen sen sijaan on puolivälissä 6, että siellä ei vielä niinku Karen ei pysty saman tien vaan niinku hyppää Renektonin kun Lanelle pääsee, mutta Ignite on toki toi saatavilla ja flashikin hyvin pieni, että siinä mielessä Karen alkaa olla olin valmis, mutta siihen täytyy ottaa ainakin muutama hyvä trade ensin, koska Karen kuitenkin haluaa niinku puolhipasen Renektonin vetää niinku olin, niin kyllä. Ei niinku puolhipasta. Joo. Että varikkokin sitä health poolia voi vielä sillä ultillaan kasvatella, niin silloin se execute ei tunnu niin paljon. Eikö se nyt sillä lailla se ultimate? Joo. Kyllä. Missing health. Siellä tulee true damagena enemmän mitä vastustaja on low. No tosiaan silleen niinku loppujen lopuksihan tästä niin toi toisen kotimaisen rahoista merkittävä osa on Nautiluksella ja Azirilla, että että niin kun Azir ei vielä ole ihan erityisen vahva, kuitenkin Azir on identiteetin vahva ja ei pysty esimerkiksi tämän kulttuuria oikein viilaamaan, jos on vähän huonossa positiossa, koska Azir ei niin kiinnitä, mutta siihen on ollut ihan hirveän vahva. Mutta niin jos niin pääsee nopeammin leikkeimiin, niin Syvana nyt kuitenkin ottaa kyllä täyden ilon irti tästä, että pari kertaa vähän kiinni. Ja kyllä. Varikko on tullut hyvin auttamaan tonne, että ollaan saatu sämpylään sitten toi Udyri noissa tilanteessa, että niin Kalio Syvana kuin Varikko on päässyt tilanteeseen. Ja Udyri on sieltä saatu alas sitä myöten. Syvana saattaa myös reiki tosta kohtaa. Nyt Renekton kuitenkin huutaa topissa, että nyt niinku ei haluta päästä. Okei, niin vielä kyllä viimeinen auto, että saadaan sisään flashin myötä. Rehti ja otettu, ei siihen mitään rehti muuta otettu. Sanoa. Ja tällä kertaa rehdimmäksi selviytyi niinku Varikon Renekton. Kyllä. Kuka olisi uskonut? Ei ainakaan Pepso. Ei ainakaan minäkään. Olisin kyllä halunnut nähdä Garenilta rehdimpiä otteita tässä, mutta ei voi mitään, kun Varikkokin on sitten rehdimpiä. Gameri vähän meinas jää kiinni, joutuu ultaamaan sitten karkuun, kun kokee, että on saanut vähän liikaa damakea tossa, että nyt ei ole varaa tulla takaisin. Okei, tulee kuitenkin heittelemään vielä E tuohon Vaveen. Joo, E-tä voi aina heitellä, se on oikein hauskaa puhua. Vaikka kuinka uudurroisesti tässä lähinnä. Joo. Koittivat saada vaan puskettua ton tänne ihan tornin alle, mutta siinä Keitli ja Nautilus ottaa sen puolivälissä jo vasta. Nyt kyllä toi Dragonin tosta kuitenkin varmaan tulee sen myötä menemään tonne toisen kotimaisen puolelle, että nyt joo, syvän alla ei ole tuota hormia. Joo. Tuo bottilainen tilanne meillä alkaa sillä, että Lil Black Hammer koitti hakea flashi tupla V-tä, mutta ei aivan riittänyt tuo ranga tuohon Kaitlyniin sitten followaan. Sitten
katsotaan, mitä toi Karenilla Ignite ylhää. Tää on tietenkin se, mikä mua kiinnostaa tässä eniten, että nyt Karenilla Ignite ylhää, niin nythän sitten Karen ottaa rehtiä. Mut Karupakki tässä kyllä taitaa olla se, että Karen ei tainnut pysty saamaan toi Rekkonia niin low HPlle, että pääsee. Joo. Joo, sä katot tuota Minion Vaven kokoa silleen, että kuinka paljon varikko saa siitäkin ulos heiliä, että niinku Karen käytti tähän jo Ignitea ja Renekton edelleen puolella. Ja vaan se, että Karen, että niinku Renekton niin saisi työnnettyä pois naamalta. Mm. Parikolla melkein tota kahden levelin liidikin tullut jo tähän ja kyllä tästä Heraldi nyt otetaan sitten papparepujen puoleen ja Veikko saa puskettua tuon aika hyvin tonne tornin alle. Ehkä yhden Blatingin päässyt vielä hakemaan tosta, mutta mennään vaan varmistaa sitä Heraldi. Pottilanella sitten Kaitly ja Nautilus jatkuvasti puskee vaan tätä sisään ja Nyx ja Tilblackhammer ei tällä kertaa ole kovinkaan kauheassa paikassa. Vähän maa kajottaa tuota pokea tuolta sitten. Häräksiä. Okei, okay, nyt. Joo. Saadaan sen verran kova CC-lokki. Matsulin Nautilus melkein jää torni alle sitten vielä näihin tätä CC-ihin, mutta ei jää nyt aivan. Matsuri laski siinä, että jos painaa Q-ultin tota maukaihin, niin Aftershock ei rokkaa, niin sitä sitten iskää. Näin se on. Kyllä niin just tämmöset Nautilus Leonat, niin niillä on se semmonen CC-lokit, että jo vastaavaa niinku tota championia, että sen voi saada semmoseksi ajaksi CC-ihin, että se Aftershock ei kerkeä sieltä rokkaa. Topiset alkaa kyllä näyttää vähän surullista tää meininki, niin kuin mun mielestä. Joo. Ihan vaan silleen, että en mä kyllä tota varikon Renektonin, joka niinku jos on päässyt tommoseen tilanteeseen stattien puolesta, ei sitä vastaa enää hirveen kivaa vaan. Se vaan niinku tekee ihan mitä haluaa. Oli Ignitea tai ei. Näin. No, joka tapauksessa Garnilla tässä kuitenkin sellainen autti onneksi vielä, että tota toi. Mä oon kuullut kyllä kuitenkin juttu, että Rudamake skaalee ihan hyvin leikkeen niin, että vaikka Renektonia ei saankaan henkeltä enää välttämättä ollut ikinä, niin kuin 1v1, niin toi. Ja sitten kuitenkin löytyy kaiken näköistä Syvanaa ja niin toi Kaisaa, johon ehkä pääsee juokkumaan Stridebreakerillä kiinni ja sitten voi vaan painaa niin toi 6 minuuttia ja nyt Syvana ja Uduri muuten ei kato, että mahdollisesti kohtaisivat tuolla. Katsotaan, että on edelleenkin tilanne. Sä et mennään toi Skutle Grubi ottamaan ja no, nytten kyllä Torf törmäävät tuolla keskenään. Asirian tulossa auttamaan tilanteeseen, niin on myös varikko. Sitten ei kyllä varikko pysty tulemaan enää tuohon tilanteeseen vai voiko? Kyllä Uduri ottaa se sitten itellä ja Kareni jää tässä kaljouutiin kiinni loppujen lopulta. Yksi tappo otetaan papparefojen puolelle ja sitten Scootlet Ruby toiselle. Ei varikkoa tässä silleen paljon paino, vaikka olisi kahden chadin miehen välissä. Varikko vaan niinku... Nautilus tuukki on muuten botissa taas osunut ja Lil Black Hammer on aivan viimeisellä hitpoilla. Ei viimeinen minion damage kuitenkaan saa tapettaa. Tätä maa kai alla. Nyt Nautilus tulee sitten uudemman kerran sisään. Oi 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 ei ei ei! Kaunista! Oh, se oli semmonen yritys hakea vielä toi Nautilus viimeisillä damakeilla ja sit väistetään toi Kaitlynin ultisi ja samalla otetaan tuplakilli botista. Siinä oli pieni mahdollisuus jättää edes tuota Lilpackhammera eloon tossa tilanteessa, että jos olisi vaihtanut tuota positioneja siihen ultiin eteen, mutta oli se vähän vaikea paikka. Oli yritys vaan ennen ottaa se tappoteta. Joo, siellä on sen verran Nautilus lovina, että sieltä tulee exhausti sit sisään. Nyt kyllä Matsuli ottaa tästä flashia, mutta niin on myös Renektorille flashia. Katsotaan, Kerenille ei vielä ultia ole, niin ei päästä tuota Nautilusta hakemaan tuolta. Leittiä kyllä saadaan sitten tästä bottiturretista, jos sitä halutaan, mutta ennemmin otetaan tuolta kontrollia sitten. Dragoni on spawnaamassa, niin kohta sieltä sitä hakee. Toi Nautiluksen 400G bounty, mitä siellä varikko niitä pingas moneen kertaan, niin se on kyllä vähän huolestuttavaa. Joo. Nyt Asiri ottaa sieltä sitten pikku pocket naamaan syvänä eestä, mutta pääsee aika hyvin sieltä muuri yli. No missä on Garen? Karen on vastustaja junglessa ja nyt näkee paikan hyökätä Midlanelle. Mid Garen Ignitella, no niin.
aina vaan rehdinpäin suuntaan mennä. Ei kyllä. Siinä, tota, nyt on siellä ottaa vähän minioita, nyt katsotaan, että mennäänkö siellä Lilltakammeriin kiinni. Kyllä Karen ainakin näkyy tuo siinä täysin valmis. Kyllä. Ja vielä sekuraa tapotuut. Se oli täysin tarpeellinen kyllä. Kyllä, killsekura. Ei, se on vaan skalea noista tapoista niin paljon, että pitää käyttää väkisin. Kyllä. Mutta tappo tiedostais muutenkin saava. Nyt heitetään flash ulti sitten Syvanaa ja kyllä toi Kaisen ulti sitten. No, se olisi tullut sieltä tappamaan, mutta siinä taas kurre, sitten kyllä tappo menisi parhaiten ja tällä kertaa. Ja äsken ruletti pyörähti, että tappo Karenille, ja nyt ruletti pyörähti, että tappo Udurille. Lähdetäänkö tämän heidänkin päästä takaisin peliin? Joo. Topista sitten Inner Turretti kaatui toisen kotimaalaisen puolelta ja tällä hetkellä sitten taas Lil Black Hammer on löytänyt jonkun täältä junglasta. Nyt Kaljo sitten flash. Että nyt alkaa näyttää kyllä vähän huonolta, kun parikkokin saapuu tänne paikalle, ja nyt täytyy kyllä Scrubin lähteä juoksemaan aika nopeeta tahtia. Mutta se on kyllä semmonen champion, että joo, kyllä se yksi tuplave riittää tohon, että vielä pääsee Kaisaan tulossa toisesta suunnasta. No, ei pääse. Nyt sitten Renekton otin otissa. Joo, mut ei riitä nää damaket kuitenkaan, kun ulti sieltä popataan päällä. Saa kuitenkin vasta tonnin johto toiselle kotimaiselle. Asirilla on pientä gold leadia, Kalion nähdä, vaikka tappoja Kaliolta enemmän löytyykin, mutta farmi on kyllä aika järisittävän paljon edellä Asirin eduksi. Näin niinku tämmönen niinku sivuhuomautus tosiaan tästä Ingrid-Karenista on kyllä se. En mä osaa mistään musta enää puhua, mutta se oli ihan oikein. Siellä on siellä pieni teoreettinen mahdollisuus kyllä, että vähän vaikea tälle Karenilla tällä hetkellä kyllä niinku osallistua yhtään. Eikä tällä hetkellä kyllä sellainen pieni onkko sieltä. Nyt löytyy Stylebreakeri, että niinku pystyy sentään vähän pikkaamaan jotakuta edes, mutta niinku äsken kun sitä ei vielä ollut, niin oli vähän semmoinen Aquard-momentti ja Karenista ei kyllä yhtään mihinkään. Tosta Strikebreaker. Joo, tosta Strikebreaker puheen ollen, niin kuinka paljon vahvemmaksi sä oot nähnyt sen, että tätä uusimman patchin myötä, kun siihen tuli vähän lisää sitä dash rangea. Sanoisin, että loppujen lopuksi en ole vielä nähnyt niin kuin merkittävää eroa, mutta koen sen, että niin varsinkin kun Caitlyn on niin kuin nyt ollut enemmän ja enemmän metaa, niin se, että edes Caitlyn ei voi autoa Strikebreaker meleet sätkeä ilman, että jää slowdown, niin sanoisin, että se on niin aika mielenkiintoinen. Lisä siihen. Nyt kuitenkin sitten Heraldissa jotain vääntä ihan huolossa. Näyttäisi lähinnä mennään semmoiseksi niinku poismarkkumiseksi. Maaka ei ulta siinä ja toinen kotimainen perääntö sitten tuosta Heraldilta ja jätetään se toistaiseksi ottamatta. Maakai nyt pyörii kyllä ihan turhaan täällä nollalla manoilla, että kyllä tässä niin pitäisi tehdä se resetti, että tossa ei tulla saamaan mitään abilityä ulos, vaikka sitten toinen kotimainen tulisi haastamaan tossa fightiin. Siinä kuitenkin sitten popattiin kentäkin autossa, siinä lähdettiin hakemaan ministeri jotain, ei saatu tällä kertaa. Nyt Maakai meneekin backiin ja nyt sitten toinen kotimainen valmistautuu uudelleen. Uusi yritys. Tällä kertaa koko kinkoi. Kyllä. Näyttää vähän siltä, että tässä ei kyllä keritä. Ei päästä enää tossa seinän yli tosta ja haastamaan, niin toi Heraldi menee kyllä tonne. Kaisalla oli ihan hyvä yritys pölliä se, mutta nyt Kalio jää kyllä ihan täysin nalkkiin täällä viidellä miehellä. Tällä kertaa Karen ei sitten kuitenkaan sekurannu ultilla tuo tappua. Tällä kertaa jätettiin tappua. Olikohan Karenilla papparefut? Hiljaisuus on myöntymisen merkki. Nyt sitten katsotaan, että seuraavaksi tapahtuu. Mä olettaisin, että paffarehu lähtee niinku nyt tiemään. Papparefut kyllä ottaa ton Dragonin etsiin jo 15 sekuntia ja Syvänä kyllä noin resistit kelpaa aivan ehdottomasti, että niitä myös Dragonista tulee sitten. Siihen parempaa depsiä saa sen Dragonin. Taisi olla Heraldi timeouttaamassa, kun piti paseen jättää.
En usko, että ihan hirveästi se yleensä. Mun mielestä se kyllä otettiin aika tuoreelta, että aika erikoinen. Olikohan siellä... Tää voi olla tämmönen legendaarinen ja tää Herald of Midia ja mennään Dragonille tilanne. No joo. Asetetaan vastustajat oppositioon, että pitää ottaa jompikumpi näistä vähintä Heraldia. Nyt kuitenkaan niin Dragonia ehties aloittaa. Joo, ja se Heraldi kuitenkin sai puskattua tuon turretin, että... Ihan ok ratkaisu siinä sit sinänsä. Joo. Dragonia ei vieläkään odota, niin se jää edelleen vähän up for grabs, että... Sitten on Kalio sitten mätsäämässä. Kalio täällä topissa. Ja Renekton on sitten jäämässä kolmelle kaverille kiinni. Ei säädä okei. Okay. Joo, mä... kylläkin saatiin. Ai vitsi, oli lähellä, että tohon Asirioissa, että sieltä toi... Maokai ulti Max Rangelta. Nyt Hiiksi käy sitten hakemassa Matsuli. Ei riitä, ihan viimeinen auto, että... Nyt kyllä Niiksille tulee vähän hätäkäteen, kun jotenkin tästä pitäisi pois päästä kuitenkin. Kyllä. Eli molemmat ADC:t on sitten vaihtanut molemmat summonerit ja ultit sieltä. Ja kaikki nyt hakee niitä assistit tähän sitten. Ja tulee Renekton on vihasena paikalla. TP on tullut nyt kanssa. Joo joo, TP oltiin interastattu tuolla topissa. Karen sitten oli sitä mieltä, että Kalio ei osallistu tähän fightiin. Ja kyllä tää nyt on pahasti silleen, että tää Niiksin pelastusretki jäi kyllä vähän... heikoksi. Jäi kyllä myös aika tiukalle, että niitä ei oo saanut siinä matsulissa tappuissa. Nyt kuolema kyllä. Nyt vähän alkaa haiskahtaa sitä, nyt lähdetään. Ei, vaikka niinku näyttikin tuota päpää tuota Kalio tossa, niin ei ihan kyllä riittänyt. Kyllä melkein kuitenkin. Olisi ehtinyt varmaan. En ole ihan varma, että siinä kohtaa kun porrokoira kästäs ei, niin kävikö se siinä taaksepäin menon aikana ultirangella. Joo. Se on niin lyhyt hetki, että ei siihen kyllä niinku refleksellä ehdi. Jos on painanut kuun valmiiksi jo Karen tai Kalioon, niin sitten ehdi. Tämmönen hauska huomautus tosiaan, että toi Karenillahan on tosiaan resolve sekönnä tässä. Että niinku, ei niinku sitä niinku mitä nähtiin silloin vuosi sitten, kun ihan Kareni oikeesti jo pelasi niin paljon, että oli se mun mielestä niin koulutuksena ja sitten niin toi Nimbus. Eli sorcerit riitä. Joo, et niinku justia se, että jos ignittää vastustaja, niin saa lisää movement speedia. Sitähän nähtiin silloin paljon, mutta ei jostakin syystä sitä Karenilta kuitenkaan tällä kertaa sitä löydy. Joo, no sitä nimbus blokkeja on jonkin verran kyllä niistä ajoista nerfattu, että se oli silloin joo. Aika järjestettävässä kunnossa sitten, että se oli niinku Hex Flashilläkin, niinku että miten paljon sä sait niitä movement speedia, niin se oli ihan mielettömän lukemin. Joo, kun sehän, se, että kuinka paljon mun mielestä biiliistä sai, niin sehän niin kuin laitettiin skaalaamaan sen summoner spellin cooldownista. Että kyllä. Sen takia niin kuin Graves Junglekin, joka smaittasi vastustajan, sai vähän turhan paljon mun mielestä biiliä silloin. Oli kaiken näköisiä tämmösiä hienoksia silloin vielä. Jep. Nyt ollaan sit Topsidelta vähän clearaamassa tätä Vision ja toisen kotimaisen puolelta, että katsotaan sitten tämmöstä pientä Baron Angleä tänne. Renekton on tällä hetkellä tuolla pottipuolella, sitten löytyy TP ylhäältä, että jos täältä vaan tasaisesti pusketaan midia toppi 4 miehen 5 miehen voimin toiselta kotimaiselta. Nyt heitetään assistin pingiä tuonne Baronin suuntaan, että se halutaan aloittaa ja forcea just jostain Renektonin TP siitä myöten varmaan. Nyt alkaa missio. Nyt on kyllä suhteellisen kapu. Ja siihen tehdään muuten aikamoista tahtia tuota damagea, eikä vieläkään ole tietoinen, että papparefo tästä, että nyt päästäänkö se tilaamaan. Oi, ei aivan riitä. Meni kyllä silti vähän pelottamaan kyllä. Saadaan vähän pelottavan hyvä kombo. Varikko tulee nyt vasta TP:llä kuitenkin, mukaan tähän bileisiin. No siellä on Karen todella low, katsotaan että nyt pitäisi saa Eeta vaan johonkin osumaan. Ulti eka popataan. Sieltä kuolee sitten porokoirakin vielä, että tässä on 2-3 tilanne sitten enää tässä vaiheessa. Ja papparakut lähtee sitten perääntymään tilanteesta. Ja toi Baron buffikin meni sitten tonne toisen kotimaisen puoleen. Se Baron nopeampi reppi oli. Kun ei oo niinku varma, että niinku silleen, että jaa vastustat sai Baron, niin ei sinne sitten varmaan katsota TP, että ja sitten varmaan katsota hetkinen, siellähän on Kalio uutta pittiä, ja niinku
siellä on ihan täys sekasotku menossa, että ehkä mun pitää sitten kuitenkin TP:tä sinne, että niin kuin, jos olisi heti samantien sanoa, että nyt tullaan menee sisään, varikko olisi TP:ttänyt se samantien siinä kohtaa, kun Galiokin uutta pittiin, ja nyt olisi voinut olla aika eri paikki, mutta nyt tämä menee vähän. Nyt on, vaikka niin tuossakin saatiin kyllä niin kuin, siitä sitten Udur matalaksi, niin nyt sitten kuitenkin toi ei kuitenkaan enempää saatu siitä muuta kuin toi Nautilus ja Urheilta, niin katsotaan sitten, miten tässä sitten seuraavaksi käy. En usko, että miniturnitin sinne resettiä saadaan, kun Keitin ja Azir molemmat on vaan resettiä. Ottaa Nautilus varmaan seuraa perässä. Varopuukkeja mihinkään kuskemaan, mutta Dragonin on minuutti, että voisi ajatella, että siellä Soul Pointia lähdetään toiselle kotimaiselle seuraavalle sittimään. Joo, ja täällä on Cloud Soul siis kyseessä, että saadaan siitä ulti cooldownia vähän alemmas ja movement speedia, jos sinne Soulin saakka päästä. Kaisa clearaamassa nyt tuota toppia. Garen pyörii siellä topside junglissa vähän kattoo, että jos sieltä joku saattais löytyä. Ei sieltä Kaisa tuu liian extendatuks kuitenkaan. Näyttää kyllä vahvasti siltä, että toinen kotimainen tämän kolmannen dragonin itselleen lunastaa tästä ja Hausen Soul Pointin position puolesta. Lil Black Hammer, Kalio ulti follow up on pieni mahdollisuus. Keireni räjähti aika lujaa viime kerralla, kun meni sinne Baron pittiin, että jos olisi päässyt vielä sen seuraava elenkin heittämään. Okei. Mut Kareni tulee vastaamaan siihen tilanteeseen ja tällä kertaa se sädi sitten näyttää kyllä oikeasti. Saattaa mennä aika. Ei kuitenkaan saanut rehtiä tappuksiin kuitenkaan paremmin, koska vaikka ultikin käytyy. Tää dragoni paisti meni sitten, että sieltä saatiin dragoni vielä niinku tota. Ja varikko ottaa 1v1. Ai, on siinä kyllä rehti otettu, että vaikka kuinka, niin Kare otti flashi, ignite sekä ultin, niin silti varikko vaan totesi, että ei mitään. Joo, samaan aikaan sitten se dragonin fightti oli kääntynyt sitä, että Syvana sai sen dragonin pöllittyä sieltä. En tiedä, lähtökohtaisesti saada sieltä toinen kotimainen oli aloittanut dragonia. Mutta meni vähän niin itseltäkin ohi, mutta sieltä kuoli siis tosiaan 2-3 muuta kori. Eli Udyr ja olikohan nautunut, joo. Udyrin nautunut kuoli siinä. Olikohan tarkoituksena tää, että meni Redi Syvanalle. Ullertavia jäkpa. Ei välttämättä ollut ihan tarkoitus silleen, kun Niiksi tuli kuitenkin sitä myös liisaamaan, että sitten kuitenkin Syvanalle meni loppujen lopuksi. Voi olla. Mitäs toi Syvanan builde näyttää? Siellä löytyy toi Night Harvesteri ja Nasus Tuutti, eli justiinsa ollaan tässä AP-buildissa, Sorcerer's Shoesit. Katsotaan, että milloin sitä. Siellä on 670 tilille tällä hetkellä. Varmaan stoppattiin voisi miettiä siihen kanssa ostettavaksi, että jos teampaitti äityy semmoiseksi, niin sit saisin seuraava enkin ulos. Nyt se Scrubi on ottamassa kiinni. Joo, Lil Black Hammer jää kyllä aika pahan paikkaan. Käyttää sen ultin. Sieltä Udyr jää. No, Udyr. Ja Nautilus tulee varmaan, okei. Okay. Siellä on kyllä Azir ja Raidryn auttavassa tilanteessa. Nautilus kuolee. Porokoira tulee eellä sisään. Porokoira ottaa aika paljon damakea. Tilanne toistaiseksi 1-1. Molempia supportit alhaalla. Porokoira nyt joutui sieltä flashaa sillä, että summonara jäi pahemmin toisen kotimaisen puolta polteltu. Haluaisi tuosta kyllä toisen kotimaisen tänne. Vähemmän käytettiin summonereita tähän tilanteeseen ja saatiin niinku lipaa enemmän voittaa näin suurempiin tunnessa, niin ehti päästä kuitenkin mielekö turvaa, että saa autoa vastustajaa. Joo, tossa saa kyllä niinku aina tornia puolustaessa sit se minion vave hakiessaan kyllä aika paljon joutuu kiusatuksi Kaislin ja Azirin toimesta.
papparefu. Papparefu ja innerturet aika low täällä topsidella. Karel siellä uskomassa sitä. Ei tule hakemaan tätä vielä tuosta, kun Renekton löytyy sieltä vielä vastaamassa. Midistä saadaan toi innerturet ja nyt sitten loppujen lopulta, kun sitä tarpeeksi kauan sieketään. Keren ja haetaan no, sitten. Ei sitten kuitenkaan juokse ketään loppujalla. Sillä kiinni vaikka tehtävä päällä, ettei näyttää. Joo, porokoira tuli hyvin coveraamaan sitten kuitenkin Shyvana hengen. Se Asir tekee silti ihan hyvät damaget noilla kukkeilla. Okei, nyt mennään sisään. Osuuko tää tuplaveessa? Osuu Udyrin sekä Nautilukseen. Nautilus tulee varmasti kuolemaan tilanteessa. Kaislinen on tulossa todella myöhässä, paitsi sitten valtuut juhlapuolelta ei tule pääsemään sinne. Eli tästä joo, saadaan vaan yksi Nautilus. Joo, siinä annettiin Nautilus, että pääsee Udyrin juoksemaan pois. Kyllä, toinen kotimainen perääntyy. Tästä löytyy Baroni ylhäältä. Ja minuutin päästä on toi seuraava Cloud Dragoni. Sieltä jolla pingataan nyt justiinsa, että tää olisi 4v5 otettavissa tuolla Baronin suunnalla, että Asiri päkkää tuolta pottivalolta. Asiri tulee olemaan aika no sieltä löytyy TP tosiaan, että toi TP saadaan ainakin forsettua, että jos toi Baroni päästetään aloittamaan. TP tulee tonne taakse. Okei, se sitä ei tarvinnut edes tehdä. Länkille vaan valmistautu siihen, että jos siellä niinku aiotaan sitten varmasti saman tien lähteä, mutta ei tässä sitten kuitenkaan vaan varmasti saman tien lähtenyt. Tämä on parani. Joo, 15 sekuntia tuohon Dragoniin. Nyt on kyllä vähän päkätty sen omaisesti, että kyllä tää toiselle kotimaiselle näyttää position puolelta menevän, mutta Asir on taas päkkäämässä tosta midistä, että otetaan taas iisisti. Tää on räpädepä lähteä Asirille. Katsotaan, onko räpädepä. Kuitenkin kaksi ravia löytyy inventorusta. Kyllähän se sieltä. Sieltähän se helähtää. Renektonit löytyy TP-päkkää tuolta topsideltä. Kyllä tää Dragoni otetaan tästä papparefuille, kun Karen jää puskemaan tuota toppia, että se on 4v5 taas kerran, jos se halutaan ottaa. Varmaan haetaan enemmänkin semmoista flänkkiä TP:llä. Vardeja ei ole kyllä sen omaisesti kyllä tarjolla tänne Dragon sidelle. Karen vaan käy rehdisti hakemassa ton toplan ja turretin sieltä. Vaihetaan tommonen niinku 15 hommen turretin. Siis sitä on kyllä niinku niin kauan niinku vedetty, tää yks on ikäinen täällä niinku topissa. Minionit on vähän päästy vielä. Katsotaan niin se seuraavakaan niinku tuota Caster Minionin damake ei riitä. Karen ois voinu vaan niinku känkkäämässä sen saakeli turretin sieltä ihan sen sekuntaa. Joo. Tykee vaan semmosen niinku Stridebreaker flankin siihen, että niinku Stridebreakerillä vaan juoksee tonne turretin alle ja sitten autokuu ja saman tien mäki. Joo. No niin, nyt aloitetaan sitten Dragoni. Tässä Renekton on jo paha kyllä TP tähän, koska okei, kyllä pääsee sillä lailla, että Karin ei pääse interruptaan. Matsuli on tappanut Limbackhammeria alkuun. Varikko ultaa nyt ja Kaisa ultaa sitä. Kaisa tulee kuoleman tilanteessa. Nyt päästäkö Kaitlinin? Kaitlinin päästää. Kaitlin kuolee tilanteessa. Siis Matsuli ollaan sitten toista Matsulia hakemassa. Keireni sieltä stoppaattaa. Nautilus kuolee tilanteessa. Katsotaan. Siellä on nyt enää Udyr ja Kareni ylhäällä toiselta kotimaiselta. Kolme kaveria löytyy papparakulta. Sai kyllä aika rehdisti otettua se 15 HP turretin sieltä, mutta nyt tää niinku inhiturretti ostaa vähän kannattaa. Se oli vähän helpompi homma. Ja siellä sitten kysytäänkin Karenia ja kiltisti jättämään turret rauhaa, mutta katsotaan. Karen vaan okay. Ottaa tästä ihan tyynesti inhi alas. Sitä joutuu tästä ehkä henkensä antamaan kyllä. Hyvin suurella todennäköisyydellä ei tästä kyllä karkaa kyllä, kyllä enää. Kyllä se siltä näyttää. Siinä on kyllä päivän rehtityö tehty. No niin, mitäs täällä midissä sitten Shyvana jahtaa Udyria, ei osu toi E, niin nyt varmaan otetaan rehtiä Keirenin kanssa. Vähän paha paikka, vähän joutuu läsäämään karkuun ja sitten okei. No sit täällä ei saada rubia alas, kun ei riitä tää vaikka. Kaisalle ei ihan vielä ultia, niin ei päässyt tohon niinku ultillakaan hyppäämään sisään. Et niin
uuduri parhaita puoliahan on tää, että vastustaa, että loppu saa itsensä sit vaan juoksee pois. Tää on kyllä paha tilanne mun mielestä papparehuilla, että toppi sitten jatkuvasti on niinku haettava tuolta puskemasta, että toi Geireeni, ei Geireeni vaan Kareni, tykkää varmaan edelleen niinku siitä pressureen, mut sit tulee tota TP tonne Baronille, Barokoira vähän koittaa. Se asirtaa aika paljon damagea sisään. Kaisa ultaa, joutuu Asir ultiin. Ai, riittääkö varikolla damage? Niiksi kyllä ottaa sieltä Bears läpi naamaa. No niin, kyllä se Udri sieltä kuolee, mutta Kaisunin saa kuitenkin ultilla tapettua se Niiksi sieltä perältä. Ja oi, nyt se on 1v1 varikko vastaa maastoli, mutta ei osu toi viimeinen E. Mutta siellä on kuitenkin kaksi henkilöä tuota, toiselta kotimaiselta pystyssä, eli Karen ja Kaitlyn. Limiter varikon pitää. Ei kyllä varmaan Baronia lähde duomaan tässä kohtaa kuitenkaan. Että ei, mut puskee, kyllä, kyllä tästä. Että suojaako inhi turretin vai näin. Luottaako siihen, että turretit pärjää teitille jotain kaksuperminia. Karen tässä tankkaa vastaan turrettia sen verran. Maokai on kuitenkin spawnannut tässä, että pientä apua sieltä tulossa. Kanetin käydään sitten. Galio ulti saadaan perään. Sieltä löytyy. EA löytyy kuitenkin Renekstonilta. Saadaanko Mastuliin? Karen kyllä tappaa sieltä Galioja jo. Nyt oli vähän paha paitti sit loppujen lopulta, kun Renekton ei pääse sieltä olemaan. Heitunilla on hyvät tepsit tässä kohtaa kyllä, että... Joo. Ihan hyvin tepsii tota alas. Asir. Asir TP nyt tänne Baronille sitten ja tässä on vaan Baron stiiliä ehkä enää niinku nähtävillä papparehujen puolelta. Kuitenkin vardi saadaan tonne, mutta sen verran myöhässä. Toi näytti kyllä pelottavalla ehkä. Näytti kyllä niinku aika hyvällä ajatuksella, mutta kyllä se menee niinku juuri. Huhhuh. Joo, no nyt on kaksi inhiä alhaalla, Baron puffi. Nyt alkaa vähän myöhemmässä vaiheessa ehkä toistua, mutta tappotilanne on paljon tasaisempi mitä äskeisessä matsissa. Niin tota, saako nyt pressurettua näitä vaveja iskeytymään tonne baseen siten, että saadaan vielä lisää objektiivia itselle toiselle kotimaiselle tällä Baron puffin aikana? Tää on niinku ikävää toisittua tosta ekasta pelistä, kaksi inhiä auki ja Baroni, niin... Tää niinku näyttää vähän ikävältä toisinnalta kyllä. Vaikka tää peli onkin mennyt huomattavasti pidemmälle ja ollut paljon tasaisempi kuin edellinen peli. Niin silti ainakaan näyttää vähän ikävältä kyllä. Joo. Papparikujen kannalta. Kyllä se on tosi paha niinku tätä Asiria ja Kaitlynia saada sitten niinku... Kun löytyy toi Gale Force ja sitten Asirilta löytyy vaan sieltä kitistä niin se EQ, milläpä... Vai eiku tupla V. QE, millä pääsee todella kauas siitä fightista tarpeen vaatiessa. Ja sitten toi Kaitlyn ja auto, että tämäkin oli ihan jumalattoman kovaa, että Kalio sai sitä nyt todistaa siinä. No, Shapey heittää se Storm Racer auto, että kiinni pääsee varmasti heittää toisen perään ja sitten vaan EQ perään. Auttelu saakin Engagea, se heitetään sinne Kaisaan. Kaisa kiehtyy Forcea vähän kauemmas tilanteessa. Nyt Renekton ultaa paikalle, katsotaan saada... Ei. No niin, nyt on räjähtävä paitsi. Sieltä kuolee aika monta tyyppiä yhtä aikaa, ne on vaan harmittavasti kaikki papparekuja, että nyt on enää täällä yksin Kaisa sitten omassa pasessaan ja tää näyttää kyllä aika keekeltä. Käydään vielä vähän sitä headshottia sinne ja saadaankin vielä tapettua sitten. Kai se on pakko myöntää, että Karen ei ehkä ollut se kaikkein kantavin voija, vaikka olisi Ignite Karen. Mutta voitti pelin, joten pakko se sanoa, että Ignite Karen taitaa olla unbeatable tällä hetkellä hallissa. Vähän epäilen, että näissä aikaisemmissa Karen peleissä olisi Ignitella pelattu. Joo, kyllä se näin taitaa olla. No olipahan kuitenkin taas viihdyttävä matsi siitä sitten tarjolla. Vähän pidemmän kaavan kautta, mitä ensimmäinen peli ja sitten, että papparefuilla oli tosiaan ihan omat paikkansa, mutta loppupeliin sitten Asir ja Kaitlyn oli kyllä aika saavuttamattomia tuossa papparefuin kompille.
sieltä Jungleri saadaan paikalle, otetaanpa tänne haastatteluun. Joo, tervetuloa Scrub. Että kiitos, kiitos. Aika paljon tuli juostua tuossa toisessa pelissä Udurilla ainakin ympäriinsä. No joo, sit kun pääsin juokseen, toi alku oli kyllä aika nihkeä mulle ja Karenille, että ei tullut paljon juostua. Joo. Se oli kyllä pientä CS-erotusta kyllä tullut sille Syvanan suuntaan, ja sitten kun varikko tuli sieltä auttamaan tilanteisiin, niin jäi muutaman kerran vähän nalkkiin. Kyllä, kyllä. Se on piti tämäkin päästä kokeilemaan, että ei pysty Udurilla eellä aloittaa, että aika nihkeeksi menee. Joo, se oli kyllä tosi mielenkiintoinen. Se oli kyllä tosi mielenkiintoinen se invade sieltä, että molemmat sitten meni toisen junglen puolelle ja sitten kun tuli se kohtaaminen siellä riverillä, niin siinä oli semmoinen väistämätön fight. Minkäs näköiset kompsit siinä vaiheessa olikaan, niin kuin, että kuinka paljon oli sotkollaamista? No tämä oli tämmöinen klassinen, että mennään vaan hakemaan vähän näkökenttää sinne jungleen, että ei haluta mitään tappelua sinne, niin se sitten päättyi tietenkin, että juuri näin kävi ja täydellisesti ennakoitiin just miten menisi. Joo, pelasit tuossa ekassa matsissa Elisee. Kuinka hyvin toi Jarvan Elise match-up sitten sun mun puolesta niin kuin menee? Se niin kuin champion. No, me ehkä ajatellaan, että Elisen kohdalla se ei niinkään ole kiinni siitä vihun junglesta, että se on enemmän, että pystyykö yhdessä omien kavereiden kanssa saamaan semmoista CC-ketjua aikaiseksi. Että ei se Jarvan siinä hirveästi meidän, siis kyllä me tiedettiin, että se varmaan Jarvanin tulee valitsemaan, mutta ei se niinku oikein vaikuttanut siihen suuntaan tai toiseen se Jarvan pikki siinä. Jees. Onko Pepsolla tähän väliin mitä? Pakko se on kysyä, että mikä sai toplanerin valitsemaan Ignite Karen, niin sanoiko mitään Champions Selectin aikana? No tää oli tämmönen kompromissi, että me koitettiin saada se meneen TP Ignite, mutta vähän liian nössö pelaaja meidän joukkueessa, että vähän vaatii vielä coachaamista. No niin, se on ymmärrettävää sitten, että Ehkä sitten myöhemmin turnauksen edetessä saadaan sen verran synergiat toimia. Meillä on kuitenkin vielä aika kovia pelejä niin sit tulossa, niin siellä sitten... Joo, siellä sitten tarvitaan tämmöistä enemmän. Joo, että teillä on seuraavaksi kaksi kierrosta onkin vastassa sitten Kaba ja Kaatissakki, että teillä on teidän väliviikko on vasta viimeinen viikko, niin te nousitte nyt 7 pisteeseen, eli te olette käytännössä olleet varmistanut. Mun käsitteeksi ainakin matemaattisesti on varmistanut top 4 sijoituksen, onneksi olkoon siitä ensinnäkin. Kiitos, kiitos. Ja oottes tehtynyt jo katsella playoff-kaaviota, että te D-lohkossa, niin teille tulee sieltä sitten varmasti A-lohko ensimmäiselle kierrokselle vastaan, ja sitten seuraavalle kierrokselle playoff-kaaviossa ei pysty sanoa vielä mitään, oottes sitä ehtinyt vielä paljon tutustumaan. No ei kyllä hirveästi, että tänään kai se tieto vasta tuli ainakin meille, mutta eihän sillä niinku sen vertaa ole väliä pidemmän päälle, että kaikki tässä kuitenkin on niinku tavoitteena ainakin kokeilla, niin tuleeko se sitten myöhemmin tai ennemmin. Et tietenkin pyritään ensimmäisenä niinku lohosta pääsemään, mutta otetaan nyt kuitenkin matsi kerrallaan, että ei me nyt hirveästi niinku mietitä noin pitkälle etukäteen, että aina viikko kerrallaan. Selkeä. Se on ihan hyvä tapa kyllä edetä tässä liigassa. Olisiko meillä ollut näihin matseihin vielä jotain kyllä kyssäreitä? Oliko mitään mietteitä tuosta vihun syvänästä vaikka niin tuohon Game 2 sitten? No, ei me odotettu, että se sitä pikkaisi. No vaikka te sanoitte, että se vähän... Oli edessä jotenkin ehkä kuitenkin, ajattelin, että olisi enemmän tuon meidän katastrofaalisen alun jälkeen. Ei nyt tässä tarkoitus ketään haukkua, mutta ehkä siinä on sekin, että me kuitenkin hyvin päästiin takaisin Dragoneita ja Heraldeja niin kuin treidaamaan, että ei jääty ihan vaan niin kuin jyrän alle, vaikka näin ehkä olisi odottanut. Niin ihan
En mä, niin, ihan hyvä pikki varmaan, no, toi noitten kombo oli kuitenkin aika hyvä siinä niin kuin mid-gameissa, mutta tota, mut joo, vähän yllättävä oli jo. Oliko teillä pientä kuumotusta siinä tota Baronin oton yhteydessä, että mikä sitten kuitenkin päättyi teille, mutta sieltä sitten tuli Galio-ultia, Syvanaa sun muuta. Renekton TP tuli hitusen liian myöhässä tilanteeseen, että... Joo, siis jos on tämä toinen Baroni, niin siinähän me nimenomaan venattiin, että se Syvanan ulti päättyy, niin että sitten, tai ehkä mä nyt muistan väärin, nämä menee sekaisin, mutta joka tapauksessa ei nyt hirveästi kuumottanut, että aika rauhassa me otettiin niin kuin lopussa kaikki fightit. Et ehkä mun kavereita kuumotti toi Kaisa W siinä viimeisellä, mutta mua ei kyllä hetkeäkään kuumottanut, että sen verran varma napin painallus oli tulossa. No se on hyvä, että löytyy itseluottamusta niissä miten harkat tehty vuodella. Pepso, heitäks sä vikakyssäri vai heitäks mä tämmösen... Sä voit tähän ekaan tämmösen hassuttelukysymyksen, niin mä voin heittää siihen tokaan sitten. Okei, no jos toinen kotimaista menee kauppareissulle, niin mitä kotimaista ostetaankaan sieltä näin päällimmäisenä? No kotimainen kalja on aina varma valinta. Siinä on hyvin tätä valinnan varaa, mutta ja mitään toista kotimaista ei kyllä kotimainen liha varmaan ainakin meidän tiimikavereille kelpaa. Se on ehkä se. Se oli kyllä nähtävissä tuossa viime peleissä, että siellä oli ahnaasti vastustajan perässä. Joo, kiitoksia Scrubi-haastattelusta. Kiitos. Me otetaan sitten täältä vielä papparefoilta varikko sit seuraavana sisään. Joo, kiitoksia munkin poista haastattelusta ja nähdään taas sitten seuraavilla viikoilla pelien parissa. Yes. Ja sitten tervetuloa varikko. Moro. Aika hyvät kantamiset kyllä, tai kantamisen yritykset nyt kun peliä voitettu, mutta niin kuin, nyt on suhteellisen nättiä Renekton pelaamista Game 2. Kyllä näin. Niin kuin, tietenkin koska mä oon tässä ensimmäisenä kysymässä, niin kuumottiko Ingvetkaren? No kyllä se aina kuumottaa, että itsekin on oikeastaan. Oikein. Mitä Karenia testannut, niin alkanut sitä Igniteä pyörittää siellä ja on se aika likainen, mutta... En mä tiedä, jotenkin tuntuu, että pääsin siinä hyvin, eli toki Karen ei päässyt laneille ajoissa, mikä vähän auttoi siinä. Että ei se päässyt koskaan sitten snowballaa sillä laneilla yhtään. Se on ihan totta kyllä, että siinä kun on puoli leveliä kuitenkin ylhäällä, niin se antaa kuitenkin aika paljon etua kanssa, varsinkin kun Karen tuli summonerit alhaalla lanelle, niin mitä ihan alkuleveli, niin toi oli niin aika pystynyt sitä oikein tekemään. Jep. Me seurattiin tuossa Game 2 mid-gamein paikkeilla kyllä aika tiuhaa tahtia, että mitenkä se inner turretti saattaakaan kaatua sieltä, kun se oli jollain 15 hipalla siellä noin useamman minuutin, niin oliko sulla mitään mietteitä siitä, kun Kare vaan jatkuvasti puski sitä ja pakotti sut jäämään sinne lanelle, että kun sulla oli kuitenkin ehkä se teamfight presence siellä niin kuin eniten teidän tiimin puolelta, että... Ei se mua sillain haitannut jää sinne, mulla taisi olla TP-upsina kuitenkin. Toki oli Joo. vähän kehnostunut TP-vardia, ettei välttämättä olisi päässyt kuitenkaan hyvälle flankille tai mitään siinä. Mutta ei se sillä lailla haitannut. Ihmetytti vähän, miksi ei Karen käy vaan nappaa sitä sieltä. Mutta ei se pääasiallinen syy siinä se turretti ollut vaan ihan vaan, että ei mene sen syvemmälle siinä Karen ja sitten saa expa ja saa farmata. Joo. Mitäs papparefut nyt tuumaa, kun Saldona on tullut yksi voitto tähän mennessä ja tosiaan nyt näyttää kyllä vähän siltä, että teoreettisetkin mahdollisuudet on aika ohkaiset siihen playoff-paikkaan, niin millä mietteillä niin näihin viimeisiin peleihin? Teillä on kyllä ollut nyt kaikkia ykköskorijoukkoita vastaan, että varmaan pieni helpotus sinänsä niin kuin vastustajiin, mutta minkälaista mietteillä? No sillä lailla harmi tietenkin, että... Ei ole suoriuduttu playoff-tasolla niin kuin aikaisempina kausina, mutta mä oon ollut aika tyytyväinen noihin peleihin, vaikka ollaankin hävitty, että ne ei ole ollut niin kuin tuo meidän ykköspeli tänään, vaan jokaisessa pelissä ollaan pystytty haastamaan ja kaikki olisi kyllä ollut hyvänä päivänä voitettavissa. Sillain,
ne on vaan sitten, meillä on jäänyt se viimeinen askel puuttumaan sitten niissä. Joo. Se on kyllä harmi, kun silleen käy, mutta se on ihan hyvä, että on kuitenkin saanut hyviä pelejä alle, että tota ei tunnu sille, että tullut stompatuksi joka kerta. Joo, teille ei ole kyllä näkynyt tuolla match historissa mitään 20 minuutin matseja pahemmin, vaan että kaikki on ollut päälle puolen tunnin, mutta valitettavasti ei saanut prosentilla, ne on tappioksi kääntynyt loppujen lopulta. Mitäköhän mulla olisi? No, ei mulla ainakaan vielä tähän vaiheeseen herää mitään. Pepsu, oletko? Onko teille, tuleeko teistä nyt suurimpia SLG-faneja, jos te toivotte, että Kaba ei voita kaatissakkia ja toista kotimaista, niin sitten, jotta Kaba jää teidän taakse, niin, niin SLG pitää voittaa heidät. Niin kuinka suuria faneja te olette heille viimeisellä viikolla? Jaa. En tiedä, onko kukaan meistä loppupeleissä hirveästi seurannut ja katsonut ylipäätään, että mitä tarvitaan, että päästään jatkoon. Ollaan tultu pelailemaan, hashtag pelailemaan tänne, ja se näkyy ehkä välillä noissa peleissä. Mennään välillä vähän, miten mennään. Kyllä. Eipä mitään, vaikka ei pääsisikään pudotuspeleihin, että vaikka SLG, niin vähän olisikin, vähän pettymyksellisesti ei voittaisikaan Kaba eSportsia, vaikka kaikki me tiedetään, että niin tulee tapahtumaan, niin, niin kuitenkin varjoplayereita varmaan tällä seasonilla pelataan, niin kyllä siellä sitten kuitenkin pelaamaan pääsee. Sitä pitää tiedustella, onko muut yhtä innokkaita. Joo, sitä meilläkin on aikomus niin kuin tiedustella tässä kyllä piakkoin, että jos meillä nyt ihan yleisesti järjestäjää löytyy sillekin puolelle, niin sitten kysellään tiimien halukkuutta, että ketkä meinaa jäädä virallisista playoffeista ulos, niin että löytyisikö sinne kanssa tarpeeksi määrä jengejä kilpailemaan. Kiitoksia Varikko teille nyt ainakin tästä taas pelisarjasta ja haastattelusta. Heitetään teikäläisen puolesta sitten Pepsu nyt se viimeinen kyssäri tähän. Joo, että kun Renetton performance nyt näytti olevan niinku tuommoista niinku suhteellisen niin toi voimakasta, niin kumpi on parempi kiipeämiseen, niin toi Gnar vai Renekton? Kyllä se on tuo Renekton, ainakin minun käsissä. No niin. Se ei ollut ehkä niin semmoinen niinku trollikysymys kuin mitä yleensä se on ollut tapana. Pepsu hakee tälle vaan soolokuen vinkkejä itselleen. Mut mikä se mahtavampi? Mikä te Kareeni, jos haluat oikeasti kiivetä? Joo, mulla on semmoinen 070 peli tuossa, niin toi D4 soolokusta sitä tullut tässä joskus viikon sisään. Niin. Kyllä mä sillä aika lujaa kiivennyt, mutta vähän vaan väärään suuntaan. Se on vähän sellaista. Huonot pelit alta pois. Se on kyllä. Losing streak tulee jossakin kohtaa kuitenkin, niin se on parempi ottaa alkuun kuin myöhemmin. Se on vähän papparifuulle samaa tällä hetkellä. Se ärsyttää paljon enemmän, se losing streak, jos se alkaa siellä D1:ssä, kuin jos se tulee D4:ssä, ja sitten voi win streakkaa suoraan ylös. Halutaanko me vielä vetää näitä chattikysymyksiä täältä, niin kuin esim. Mitä tulee? Kyllähän mä nyt kreditit tuosta All-Starsista voisin tietysti aina antaa All-Starin MVP-varikko. Oli varmaan tuolle season ykösellekin niin kuin sitä heitteillä. Mitä Jusu heitti, että miten paljon All-Star MVP-titteli antaa autoriteettia, kun laittaa Garenia nippuun? Ei sitä tarvita. Tai se tuohon match-upiin. Kyllä sen tietää, Ami. Mitä sieltä tulee. Oli siellä MVP handlämmässä tai ei. No niin. Jees, mutta kiitoksia Varikko ja kiitoksia Papparefut tästä ottelusarjasta, mitä tarjositte meille. Kiitos. Siinä oli varmaan sitä tältä erää kaikki. Meillä ei tainnut tänään enää olla. Joo, tänään ei ole enää pelejä ja huomenna sitten olisikin kuulemma joku semmoinen yövuoro vastaan Urokset-peli tarjolla, että ketäköhän siellä pelaisi? Onko mitään hajua? Siellä voisi olla muun Pepsodent Master, muun elintarhuri. Tulee olemaan aika rehtiä ainakin toi niinku pelaaminen. Ainakin olettaisin, että semmoinen niinku rehti level 1 niinku midissä. Kyllä.
katsotaan, että onko se midissä topissa vai junglen puolella, mutta kyllä me varmaan kontenttia tuodaan siihen peliin. Ja meidän puolesta ainakin on nyt kisaset paikat sitten oikeasti lähtee onnistumaankin näissä peleissä, mutta se nähdään huomenna sitten striimin puolelta kello 18 lähdetään liikenteeseen, että silloin tota, niin toi Tepsiä ja niin toi Miguelia kästäämässä, että tota, he pääsee sitten katselemaan tota huomisen showta ja sitten huomenna tämän pelin jälkeen on Kinkenvaltia ja se Tepsi ottaa tota Kinkenvaltias on vaihtunut siitä, että ja aamuvuoroa vasta. Meikäläinen tulee katsomaan niinku oman niin firman otteita sinne. Niin totta, Tepsin kanssa kästäät sitten, miten aamuvuoro pärjää Robloxia vastaan. Kyllä, heidän ensi esiintyminen striimissä. Se on jännä tavaraa kanssa. Ja huomennakin on kyllä sitten kontenttia saatavilla, että kannattaa huomennakin tulla kyllä paikalle. Tähän väliin me varmaan kyllä kiitetään teitä kaikkia katsojia. Tänään oli kaksi peliä odotettavissa, mutta valitettavasti toi ensimmäinen nyt meni poissa olojen vuoksi FFX eikä saatu striimiin. Kattellaan sitten tota maanantai- tai tiistai-puolella vähän lisää sarjataulukkoja. Niitä voi käydä aina itsekin lukelemassa sieltä Mega Excel Sheetsistä, mikä joo, löytyy käy sitten Discordin puolella. Joo, ja se playoff on sinne ilmestynyt nyt sinne sarjataulukoiden alapuolelle, niin sitäkin voi käydä siellä tutustumassa, koska sillä kuitenkin on se ihan hyvä tietää, että tota, voi lähteä spekuloimaan ainakin hyvin ja sitten, että ketä sieltä saattaa tulla vastaan, jos millekin sijoitukselle omassa lohkossaan löytyy. Jep, mutta kiitoksia Tupsu opsaamisesta täältä ja kiitoksia Pepso kanssa kastaamisesta. Joo, ja kiitokset. Ja katsojille tietysti. Jees. Me päätellään täältä lähetyksen parista ja näkemisiin. Näkemisiin.